No niin, ei oikein hyvää iltaa vaan kaikille. Good evening everyone. Tänään siis Slokon B-ottelukierros 2. Paikallisottelu Ruotsi-Suomi, mikä sen parempaa. Tässä pääsiäisen alkajaisiksi ja ihan ensimmäisenä mä menen katsoa tuolta nuo uudet seuraajat ja kiittelen jokaista. Kiitos uusista followista. Thanks for the new follows. Lohikeitto, Kimpero, Paavo, Salaliitto, Matsetung, Lovinoita, Normilokki, Maxel, Omar, Niilo 222, niitä on niin paljon kakkosia, että en aio kyllä tota lukea loppuun. Sitten on Ropan, Supe, Hissipilotti, Xalups, Ansu ja Herra HC. Oikein paljon tervetuloa, kiitos uusista followeista. Ja vielä Diipille kiitos followista. Ja Spykelle uudesta followista. Joten otetaan pieni kertaus tohon viime viikkoiseen, mitä A-lohkossa tapahtui, kun kisa tavattiin. Eli A-lohkossa viime viikolla siellä oli Liettua Suomi ja, ei anteeksi, B-lohkossa siellä oli Liettua Suomi, Ruotsi Mongolia, Mongolia voitti Ruotsin 4-2, tänään puolestaan siis Mongolialla vastassa Liettua, ja Suomi puolestaan voitti Liettuan avausottelussa 6-0, pikkupisteet meni 202-49, Palusjärvi meni 22-67 Suomelle, Siikakoski 15-66 Suomelle, ja Korpipuro 12-69 Suomelle. Oli kyllä älyttömän vakuuttava esitys puolustavalta maailmanmestarilta viikko sitten. Siinä ei kyllä jäänyt kahta sanaa puhuttavaksi, mutta tänään tosiaan Suomi on 6 pisteessä, Ruotsi on 2 pisteessä, joten molemmille erittäin tärkeitä pistettä jaossa. Mikäli Suomi tämän ottelun pystyy voittamaan, niin se tarkoittaa lähes, en nyt ole laskenut miten 4 pisteellä, kuinka varma se on siinä kohtaa, mutta kyllä mä luulen, että 4 pisteellä jatkopaikka irtoisi Suomelle jo tästä, joten tärkeitä pisteitä jaossa tänään molemmille, sekä Suomelle että Ruotsille, ja otetaan tähän seuraavaksi sitten Katalysaattorille ja Jere Haarille, kiitos followeista, ja tähän väliin otetaan sitten taas studiovieraiden esittely, eli siellä on tänään, täällä tänään minun lisäksi paikalla, eli Tontsan lisäksi paikalla on Havi JR, eli Ville Hokkanen, toinen kisajärjestäjä, tervetuloa. Jaha, siellä on hiljasta, ei kuulu mitään. Täällä ollaan, iltaa kaikille. No niin, vähän ratisee ja rähisee, mutta sieltä se kuuluu. Ja sitten siellä on studiovieraana, meillä on täällä paikalla viime vuoden maajoukkuista Erik Degerlund, eli Ed, tervetuloa. Kiitos. Otetaan taas Edille ihan alkukysymys tähän, että tällä kaudella et ole tainnut tiimeissä hirveästi olla tuolla edustamassa, ellei nyt ihan ole väärin kattonut. Oot kyllä SM-kisossa jälleen kerran taas siellä finaalijoukossa ja hyvä oli tuo sulla tuo finaaliavaus, niin miltä se on tuntunut pelata tällä kaudella? Sanotaanko näin, että varsin rennolta ei ollut mitään paineita, että vähän tämmöistä, vähän kuin välivuosi, mutta ei nyt kuitenkaan kokonaan, että hyvällä mielellä, että jaksaa taas ensi vuonna sitten olla enemmän mukana. Joo, kyllähän se on, näkyy kyllä SM-kisossakin miehen otteesta, että ei paljon rannetta purista, mennään varmalla ja helpolla pelillä on menty ainakin tähän asti. Eikö sitä tiedä, vaikka vielä Suomen mestaruuskin irtoisi tällä viikolla? Joo, kyllähän se kauden päätavoitehan se olisi, että katsotaan miten käy, että kaikki on mahdollista. Joo, siinä on sulla jännitettävää sunnuntaina, mutta me voidaan alkaa pikkuhiljaa jännittää tämän ottelun, tai ei nyt tulosta, vaan sitä, että mitä tässä nyt. Niin, nyt meni ihan sanat sekaisin mulla. No, mennään vaan suoraan tuohon Ruotsin kokoonpanoon, eli ensimmäinen peli, kun striimataan Ruotsia, joten otetaan siitä otanta tuohon Ruotsin joukkueeseen, eli Ruotsin maajoukkue. Näissä kisoissa sieltä löytyy kukapa mukaan kapuna kuin Pengan, sitten on Jäppä, Assassin, Tuumas, Toksim, Krille, Piilan, Mokkes, Muffe, Devilfis, Eijert, Tuure, Luumis ja Toppen. Minkälaisia fiiliksiä kokoonpano herättää studiossa? Melko tutulla kokoonpanolla mennään viime vuosilta. On ainakin. Ruotsin kokoonpanolla on pitkä yhteinen historia, että sen puolesta ainakin kemiat kohtaa ja henki pitäisi olla hyvä. Joo, ei kyllä, mäkin olen ihan samaa mieltä, että en kyllä hetkeäkään epäile sitä, etteikö joo, siellä joukkueen sisällä oltaisiin niin kuin hyvin tulisi keskenään toimeen ja näin poispäin, että se on varmasti kyllä Ruotsin kannalta hyvä asia, mutta sitten jos otetaan ihan faktoja, tilastofaktoja tuolta vähän sen poimitaan, niin Ruotsilla ei ole kyllä, onko sitten sen 10 vuoden aikana, niin onko Ruotsille tullut arvokisoissa näistä maajoukkuepeleistä edes mitallisia? En nyt ihan äkkiseltään muista, onko tullut, mutta Ruotsin
maajoukkue-menestyksestä. Siitä on vuosia jo aikaa, että kyllä Ruotsilla on aika kova vastus tänään vastassa siihen nähden, että kyllä ihmeisiin pitää pystyä tänään, jos meinaa Suomen voittaa. Että no, kaikki on tietysti mahdollista. Ja jos sieltä nyt pitäisi sitten, sanotaan näin, että tämä on myös niitä joukkoja, joista on vaikea poimia sellaisia yksilöitä, mutta omasta mielestäni ainakin toi Pengan ja JHP on kyllä pystynyt ihan EM-liigassakin, jos ajatellaan pistepörssiä, niin kyllä ne siellä top 10, etenkin Pengan taisi toisessa kaudella olla, että kyllä ne on, kyllä siellä sitä osaamista jonkin verran löytyy, vai onko tuossa muitakin pelaajia, joita pitäisi vähän niin kuin katsoa tarkemmin? Mitä se on Ed mieltä? No, kyllä tuosta ehkä itselle tulee mieleen Assassin ja Toxim, että Toximilla nyt ehkä vähän, on vähän vaihtelua riippuen, mikä järvi tai mappi on kyseessä, mutta yksittäisiä hyviä suorituksia kyllä löytyy. Joo, joo, siinä tuli ihan hyviä pointteja kyllä siitä, mutta tosiaan tänään kova paikka, ja se kova paikka tänään on tosiaan Ruotsilla se, kun lähdetään pelaamaan puolustavaa maailmestaria vastaan, ja voidaan Suomen joukkuekin tässä käyttää jälleen kerran, tämähän me ollaan jo nähty. Eli sieltä löytyy Tintti, Sevy, Pinturi, Akko, Akuan, Kalareman, Jonseretti, Supernovaa, Kahdeksas, Kääpiö, Koutsi, Hauenleuka, Esme, Madekki, Kresupekka ja Valas. No, me ollaan tätä studiossa tätä joukkuetta ruodittu aika yksityiskohtaisesti silloin, kun täällä oli Allu vieraana, mutta kysytään ihan Ediltä ihan suoraan. Oikein, annat sellaisen oikein kokonaisvaltaisen analyysin. Mitä oot mieltä tästä joukkueesta? No, kyllä osaamista löytyy enemmän kuin tarpeeksi ja kyllä Tintti siellä kärjessä on varmasti hyvä johtaja tälle joukkueelle. Ja siinä on sopivasti kokemusta ja vähän semmoista jokin pelaajia, jotka ei ole ennen päässyt MM-kisoihin edustamaan Suomea, niin nälkää riittää. Joo, siinä tuli oikeastaan joo, sellainen pointti, mitä ei varmaan tullut aiemmin tosiaan edes täällä ruodittua, se nälkä nimenomaan sanana, että niin kuin on puhuttu näistä niin sanotusta uusista pelaajista tuolla joukkuessa, sitä nälkää ja reeni haluaa kyllä löytyä ja näytön haluaa ehdottomasti, koska tuossa joukkuessa ei varmasti kovin helppoa kilpailla niistä pelipaikoista muutenkaan, niin kyllä siellä kaikki, jotka jäälle heitetään, niin varmasti löytyy sitä nälkää ja suunnitelmallisuutta, ja se on ehdottomasti Suomelle hyvin vahva asia näissä alkulohkoissa, mä luulen. On, ja sanotaan, että siellä on varmaan uusilla pelaajilla on sellaista vähän kivaa painetta myös tuntuu, että näyttöjä pitää tullakin. Joo, kyllä sitä kun miettii tuossa silloin, kun itse oli sen 2-3 kautta pelannut 4 kautta silloin aikoinaan, siitäkin on jo vuosikausia aikaa, niin silloin ei tarvinnut miettiä kyllä omaa pelisuorittamista siltä kantilta, että joku striimaa Twitchissä gameplaytä jostain näkökulmasta, ei tarvinnut sillä tavalla ajatella silloin, niin kyllä mä luulen, että kyllä sillä voi pikkusen rannetta kättä tai hiiltä puristaa joillakin, mutta en usko, että kovinkaan paljon, että kyllä mä uskon, että he luottaa siihen, mitä he tekee, ja se on se, millä ne pystyy tänäänkin ton pelin voittamaan. Mutta meillä on vielä aika reilustikin tässä on taas aikaa, kun ei tarvi ihan umpia lampia lätistä näissä alkupiikeissä läpi, kun nuo tiimit alkaa olla tuttuja, niin voidaan mennä lätisemään niistä mapeista vähän sen oikeastaan tähän väliin. Eli otetaan ihan ensimmäisenä tuolta tuo kolmisoppi, kun mä saan sen näkyviin tuohon. Noin, eli tästä tuli viimeksi puhuttuakin jonkun verran jo, eli se mitä kysyin viimeksi studiolta, se että tuplataanko tämä saaren päällinen tästä, ja niinhän siinä kävi jälleen kerran, että toinen joukkue sen tuplas, Ukraina pelasi sen näin, ja siinä kävi sellaiset ikävät temput viime kerralla, että tässä oli, no Virolta oli kolmas tuossa yläpuolella, että, mutta sillä ei oikeastaan ollut merkitystä, koska tästä ei saatu kuin yksi kirjolohi koko pelissä, siinä oli yhdet veret vaan tuossa vaalean sinisellä, että siinä kävi justiinsa se, mitä ei olisi Ukrainan kohdalta saanut käydä, ja jos oma veikkaus pitäisi heittää, niin kyllä Suomi, ainakin Suomi pelaa tämän tänään yhdellä, vai mitä olette mieltä? Uskoisin näin, ja sanotaan, että tuo nyt oli tiistain pelissä harvinainen keskitalven kolmisoppi, että ekaa varttia tuli kyllä, voisi sanoa, 90% kaloista, että joo. No, kyllä se yhdellä pelaajalla on pilkittävä saaren yläpuoli. Joo, se oli kyllä tosi mielenkiintoinen viimeksi. Jännä nähdä totta kai, että näenkö tänään jopa samanlaista, että onko tämä sitten ihan jopa normaalia keskitalvena, mutta kyllä se viimeksi vaikutti aika erityiseltä, että sitä kalaa kyllä tuli ihan älyttömät määrät sen ekan vartin aikana. Ja sitten ehkä yksi mielenkiintoinen tosiaan, minkä Ukraina pelasi jopa ihan onnistuneesti viimeksi, niin ne tosiaan laittoi tähän sen aloittavan,
ja täällä oli sitten vastustajalta, no eihän täällä saisi missään nimessä yksin olla kaveri, että täällähän oli vastustajalta yksinään pelaaja tässä, ja sitten Ukrainalta oli tuossa pelaaja. Tämä pelaaja sai sen kaksi kalaa tästä otettu, ja saiko se sitten yhden vielä tuolta. Mutta niin kuin, mut mitä olette mieltä, onko tämä paikka niin hyvä, että tästä kannattaisi oikeasti aloittaa, niin kuin sanotaan näitä pitkällä aikavälillä, että onko tämä niin hyvä paikka, että se voisi vakipaikkana toimia? Aloitetaan vaikka Edistä. Kyllä, mä näen, että siinä ihan hyvin voisi olla pelaaja, koska tässä ei ole niitä varmoja paikkoja, ei löydy niin montaa, niin kyllä tuohon mun näkemyksen perusteella se yksi pelaaja voi ihan hyvin olla. Joo, kyllä se 10 pelaajalla on, että Ukrainahan pelasi 8. Niin. Sen takia niilläkään ei sitten riittänyt ihan joka paikkaa, että kyllä tuo 10 pelaajalla on aloituspaikka. Jos pelaajamäärä olisi 8, niin se olisi ehkä kyseenalainen paikka, mutta 10 se on varsin selkeä. Joo, ihan hyviä pointteja kyllä. Ei ole nimittäin itsellä, siis muistelen ihan omaa historiani tiimipeleistä, niin useammassa tiimissä tätäkin mappia pääsin pelaamaan, niin koskaan niissä peleissä ainakaan silloin koskaan tuohon sitä aloittavaa laitettu, mutta voihan se olla, että silloin aikanaan vuosia sitten, kun ei ollut vielä ehkä se pelaajien kokonaistaitotaso ylipäätään missään mikään niin kuin huippu, niin ei tietysti paikkatietoisuuskaan ehkä ollut niin vahvaa silloin aikanaan. Että sanotaan näin, että 6-7 vuotta takaperin ei tämä paikka ollut mitenkään, ei sitä hirveästi kyllä huomioitu missään. Että no, ajat on muuttunut todennäköisesti, ja kyllä se toissapäivänä nähtiin, että tämä oli sillä kerralla ainakin pelaamisen arvoinen. Ja voihan se olla niinkin, että en tiedä, mutta jos ajatellaan tätä vuoden aikahommaa tässä keskitalve, että voisiko keskitalvena tämä sitten olla jopa parempi kuin syksynä tai keväänä, en osaa sanoa, mutta ainakin toissapäivänä toimii, ja mielenkiintoista nähdä, jos tämä pelutetaan, niin otetaanko siitä ne kalat samalla lailla heti pois. Ja sitten voidaan vilkaista Haapolahteen. Tämä oli viimeksi aika kaoottinen, niin kuin tuli puhuttua. Ukraina joutui pelaamaan 2 miehen alivoimalla. Täällä oli hirveästi väliä, oli täällä ja täälläkin oli väliä. Siinä ei kumpikaan kyllä mitään unelmajakaumaa tehnyt. Mutta heitetään ihan nyt, mä heitän veikkauksen Suomen jakaumasta tähän. Että mikä se tulee olemaan. Ihan se, voi olla, että menee vähän mettään, mutta mä yritän laittaa nämä täpät oikein. Eli tohon tulee yksi. Melkein tiedänkin, kuka se on. Sitten tähän Reiman luoksi, mä en nyt oikein hahmota, missä kohdassa se Reima tässä on, mutta kuitenkin tähän Reimalle tulee yksi. Jonnekin tänne alueelle, missä on lisää Reimoja, tonne tulee toinen. Sitten tohon tulee yksi. Oho, eihän noin ehkä tarvii merkata. Portaalle yksi. Tuohon laitetaan. No, katsotaan, laitetaan kaksi siihen nyt toistaiseksi. Ja sit laitetaan tuonne yksi. Se on sitten tohon, tai tähän väliin johonkin. Niin totta kai tuonne tulee yksi, monta siinä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kun siinä on. Lasketaan vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, eli yksi vielä. Minkäs mä sen yhden työntäisin vielä? Onko se sitten tuolla ylhäällä toi kivi saarten? Niin onko se tämä vai onko se tämä peräti? Ei kai ne tähän, en kyllä usko, no en tiedä. Tää on mitä on Ed mieltä tästä 9. paikasta? Mihin se kyllä tulee? Se kyllä se mun mielestä ihan selkeästi siellä ylhäällä saaren vasemmalla puolella se kivi, madekivi. Joo. Tämä on mun oma näkemys, että miten ne tämän pelaa. Voi olla, että täällä on eri lailla nämä pelaajat, että tässä voi tehdä vähän eri lailla hajottaa nämä pelaajat täällä lahukan molemmilla puolilla. Mutta mun mielestä tässä ehdottomasti niin kuin pitäisi olla kaksi pelaajaa, toinen lähempänä tuota kulmaa ja toinen tuossa yläpuolella. Että siinä kyllä siinä on tavallaan, saattaa jopa kaksi eri kalaparvea olla tässä, että se ei ole mitenkään harvinaista edes. Että mä siksi oletan, että tässä niin sanottu tuplaus saatetaan tehdä, mutta kaikki ei kyllä tee, että ei sekään ole sanottu, mutta tämä on mun oma veikkaus, vai onko teillä jotain ihan erilaisia ideoita tähän? Ei kyllä tuossa aika pitkälti sitä jakaumaa on. Sapsihan aloitti tiistaina tuolta alhaalta. Ei se huono ollut, mutta se sai kyllä rauhassa ja pilkkiäkin, että kyllä se sitten niin kuin sitä kerkesi kappaletta vetää. Nyt ei ihan äkkiseltä edes muista paljon, kun sillä oli kalaa, mutta ei se nyt ainakaan kärjessä ollut. Sen näki, pitäisi oikeastaan voisi mennä katsoa. Käypä katsoa huvikseen tuolta pelikaistalta se.
Mutta oikeastaan ei tämä no voi sillä välin, kun Ville 3.7. Ai jaa, no ei se sitten huono syönti ollut. Se oli kuues kyllä. Joo, no se oli niin heikko se tulostaso, että silläkin se pääsi niin korkealle siinä, mutta kuitenkin. Joo, tämä on mun veikkaus Suomen jakamista. Jos pitäisi sitten puhua tuosta Ruotsista, niin en tiedä yhtään, miten ne tätä pelaa. Ei ole Ruotsin vahvimpia mappeja kyllä. Uskallan sen sanoa kuitenkin, että tulee olemaan Ruotsille hankala paikka, mutta oikeastaan ennen kuin katsotaan tuota Kuopionlahteen, mä menen nyt tässä välissä tuonne hostille. Itse asiassa mäpäs otan tota nyt tämän aloitusruudun tähän, etten tota salasanaa näytä kaikille. Ihan pikku hetki, mä menen tuonne Ruotsi hostille. Siellä on nyt jostain syystä Ruotsi laittanut myös pelaajille salasanat, että mun täytyy varmaan syöttää sekin. Se taisi olla ihan jopa... Mennään katsoa. Tuolta tuo. Ai se kysyy suoraan sitä spektisalasanaa. No ei se haittaa. Hyvä tietää, että se toimii näin. Täällä ollaan. Täällä on IAB-hosti. Otetaan se display capture siihen takaisin auki. Niin, sitten tämä, että tässä nyt on, sitten niin kuin sanoin viimeksi, että tästä mapista voisi lätistä vaikka koko illan, mutta ei ole taaskaan niin paljon aikaa, niin jälleen kerran se kysymys, mitä tässä pitää esittää, että nähdäänkö nyt tällä kertaa sitten se perinteinen lähestymistapa, että otetaan täältä nämä, tämä ja tämä katsotaan ensin, täällä pysytään koko pelin ajan todennäköisesti, sitten sen jälkeen käydään näitä syvempiä kohtia läpi, mahdollisesti tuo myös tuosta ja samoin tämä alue, vai laitetaanko sitten ihan peräti aloittava suoraan näille maihin, niin kuin virolaitto. Ja sitten punna edus pelaa, kun Suomi punna edustan yhdellä pelaajalla. Uskallan veikata, että pelaa. Ja sitten tämä kysymys tästä, että miten Suomi tämän tatin haluaa pelata. Ukrainalla oli täällä kaksi pelaajaa, niistä toinen sai tuloksen ja sitten Bender sai loput kalat tämän kiven vierestä. Eli tämä kivi on myös tärkeä, ainakin siinä pelissä oli. Ja sitten totta kai tuostahan otettiin voitto viimeksi tuosta saaren alta, linja alta. Siitähän otettiin vajaa 3 kiloa ahventa, että tuohon Suomelta tulee varmaan aloittava myöskin. Ja sitten tämä saaristo on mielenkiintoinen, että jos pitäisi Ediltä kysyä, niin tämä oli hyvin vaikea kysymys viimekin kerralla. Miten, jos Ed ajatellaan, että vain Ahvin kisamuoto, sut heitettäisiin tälle alueelle pelaamaan, niin miten sä pelaisit tämän alueen? Mistä sä edes aloittaisit? Kyllä mä aloittaisin siitä. Mistä kappaleitakin saa, eli se pieni saari sen vähän isomman saaren kyljessä. Niin joo, tuossa. Kyllä mä ehkä siihen kärkeen pistäisin yhden pelaajan alkuun. Siinähän on kyllä paikkoja, mihin liikkua, mutta siinä kun saa jollakin pikkutasurilla ahven ottamaan, niin voi saada hyvänkin tuloksen. Kyllä, joo, se siinä just on, että tästä on monesti, viimeksi nähtiin, niin tässä oli niitä 100 grammaa assuja. Silloin. No siitä Veltsi vetäisi 1.8 kiloa. Niin, oli niin. Viies. Kyllä. Että, ja eikä se käynyt edes muualla siinä. Ei. Se on mielenkiintoista nähdä. Nyt otetaan chatti kiinni. Täällä on... Oh, hello Sakurai. Welcome in as well. Sakurai on tuolta Londarkin puolelta mulle tuttu. Hyvä, että se komento nyt toimii. Thanks Kritski for posting that. Command is working again. Alright. Niin, ja sitten hei, joo, meinas unohtua ihan. Tämä alue tästä. Nämä on Kiiski-kisossa aika tunnettuja paikkoja, niin kuin jo pelaajien keskuudessa, ja samoin tämän saaren tämä puoli tästä, että mitä oot Ed mieltä? Onko nämä käymisen arvoisia Ahvenkisassa, tämä niin sanottu harjanne tässä? Väitän, että loppuu aika kesken, että ei... Voi olla, että yksittäinen pelaaja käy jossain siellä, mutta mä rohkenen epäillä. Mitä se on Havi mieltä? Kovin on hiljainen. Vähän pätkäs näkyy. Mutta joo, sanoisin, että toi uusat varmat, mistä Nope ja Rauno aloitti. Niin tuosta. Niin. Mm. Ei se nopeasti, se oli kymmenes siitä, että vähän reilu kilo. Ja sai yksin pilkkiä. Että...
Niin, siinä voisi ajatella, että voisiko Suomi jopa peluttaa tämän ja sitten ottaa tämän alueen tästä niin kuin yhdeksi taktiikaksi. Että voisiko siinä olla sellaista, en tiedä, mutta tuo oli just eriltä hyvä pointti, että keritäänkö näitä käymään se kysymys, että onko tämä riittävän hyvä. Minusta täällä on sitä parempaa assua aika usein ollut, että minusta tämä on käymisen arvoinen, mutta saa nähdä. Tässä on aika paljon, niin kuin on puhuttu, että tässä mapissa on hirveä määrä asioita, joita pitäisi ottaa huomioon. Ja se, että ei ole oikein yksiselitteistä, niin mulle, mä itse kysyin tuossa eilen, että miltä se on tuntunut, niin sieltä mulle sanottiin, että ei ole kovin yksiselitteistä tämä niin kuin tietyt alueet ja jutut tässä mapissa. Tämä on kuulemma, kuvailtiin sanalla mielenkiintoinen, ja mä oon ihan samaa mieltä, tämä ei ole yksiselitteinen mappi pelata. Ja no se kyllä, mutta kova itsevarmuus Suomella tähän kuulosti olevan. Kova itsevarmuus niillä tähän mappiin kuulosti olevan, että saa nähdä, miten se sitten käytännössä näkyy, mutta mielenkiinnolla odotellaan. Mä näkisin, että yksi tärkeimpi alueita tulee olemaan myös Kitarasaaren takana, että sinne aivan varmasti menee porukkaa kanssa. Meinaatko ihan tuota matalaa vai tätä aluetta täällä? Se Kitarasaari siis matalaan veikkaisin aloittaja, mutta se on myös mahdollista, että on toinenkin aloittaja vielä niissä matalikossa vielä alempana. Niin, joo, mutta tässähän ei käynyt Ukraina-Viron pelissä, tässä ei käynyt kukaan. Ja se on mun mielestä aika kova virhe ainakin se, että ne jättää tuon alueen kokonaan katsomatta, että jos ei aloita, niin pitää vähintään käydä. Joo, koska sullahan Ed on enemmän tota tietoa tästä, kun sä oot itse tätä pelannut paljon enemmän KL:ssä kuin minä, että mä oon itse Mateessa tätä pelannut lähinnä, että mä itsellä on ollut se fiilis vähän tästä paikasta, että keväänä tämä on paljon parempi kuin syksynä tai keskitalvena. Niin kuin ylipäätään se, paikkana. Se vaihtelee, koska syksykisoissa voi olla yllättävän isoja ahvenia kyseisessä paikassa. Mm. Niin, että siksi mä en tätä silleen pitänyt hirveän merkittävänä asiana siinä viime pelissä, mutta voi hyvä pointti sulta. Voi olla, että tänään nähdään sitten kitarasarja-actionia enemmän. Ja kyllä mä luulen, kitara ja siitä seuraava matalikko alaspäin, niin mä väitän, että ainakin yksi top 3 tuloksista saadaan sieltä. Joo, ja tosiaan ne, jotka miettii, miksi tämä sanotaan kitarasaareksi, niin koska tämä on kitaran muotoinen, tai no, niin ainakin jotkut sanoo, että tämä on minusta, tämä nyt ei ole kyllä kitaraa välttämättä nähnytkään, mutta jos siitä, kyllä siitä kitaran tietysti saa, jos oikein miettii, niin siksi on kitarasaari. No niin, mennään hostille. Oi. Aika alkaa loppua meillä kesken, mutta hyvin tässä taas ehittiin. Ei peräti 2 minuuttia aikaa. Ja nyt sieltä tuli pelintekijä chattiin, sanoo kanssa kaikki moi Hapolle. Terve. So game developer is in the chat. So please say hi to Mikko. Ja silloin chatissa, mä chattin, että se yritän lukea. Eipä sillä ole sen kummempaa. Joo, 8:00 alkaa ensimmäinen mappi. Taustatietona. Tämä mappi on tehty Mormuskapilkin MM-kisoja varten. Kisa-areena haluttiin peliin mukaan. Ai jaa. No on mielenkiintoinen taustateoria. Niin, sieltä tuli Eikalta. Nyt se tuli se polttava kysymys, mikä meinasi taas unohtaa. Kumpi voittaa? Siellä on follow-emoteissa Ruotsi ja Suomen liput molemmat. Niin siitä vaan sitten. Väriä saa edustaa. Mikä on chatin tuomio tänään? Kyllä se on vaan niin, että mun on pakko sanoa, että Suomi ei voi mitään. Vai mitä olette mieltä studiossa? Joo, eipä siinä hirveästi. Kyllä se Suomi vie. Kolmisoppi voi olla tiukka, mutta kyllä Suomi vie. Joo, kyllä tosiaan se piti taas sanoa, että kyllähän kirjolohimappi kyseessä tänään ensimmäinen, niin siinä kyllä, niin kuin on puhuttu viimeksi jo, niin kirjolohimappeissa näitä tekijöitä on niin paljon, että siinä voi pyöriä kyllä kelle vaan ne voitot aika helposti, että se on sellainen, mikä on tänään kyllä sellainen, minkä Ruotsi periaatteessa tarvitsisi. Se on kyllä mahdollista Ruotsilla ottaa tänään kotiin. Tiistaina nähtiin. Meni niin kuin ennustettiin, että Virolla on se 3 sopissa mahikset ja tietysti vajalla Ukraina pelasi, mutta ne pelasi kyllä hyvin sitten 2 seuraavaa. Mm, kyllä. Ruotsi voi yllättää, niin. No, profisulta ihan se on ihan totta, se voi yllättää.
No, en tiedä, sanotaan, että Kuopion lailla ei välttämättä, mutta kyllä se Haapolahteenkin paljon paremmat mahdollisuudet on Ruotsilla kuin Kuopionlahteen, ja totta kai tämä sitten, niin kyllä siinä, kyllä siellä Suomi pelaamaan joutuu. Ei voi kattoon syleksiä koko iltaa, kyllä, se on ihan totta. No niin, sitten mennään. Katsotaan. Juoksukisat tosiaan on tärkeitä. Ne on tärkeitä, ja sitten mikä se tuuri niin Spavnien kanssa on siinä punta-alueella. Se on paljon siitäkin kiinni, mutta katsotaan. Kumma hyväksi menee. Viimeksi meni aika 50-50, mutta kyllähän siinä Viro sai. Virolla oli systeemit paremmin kasassa kyllä siinä. Joo, nyt kyllä Pinturiaukalla on kaikki aika maailmassa kyllä ehtiä tuonne. Toppenille ei ole mitään säänsiä niin kuin ehtiä. Niin eikä kyllä Assassinillakaan. Smuffe ja Aku menee siinä saaren alle. Suomi pelaa tämän yhdellä myöskin. Tätä spekuloin, että voisiko tähän kaksi laittaa, mutta jälleen kerran yhdellä. No niin, ja tästä tuli puhuttua, että aina ei mennä loveen, joskus otetaan pikkusen lovesta ulos. Siinä on Esme justiinsa pikkusen sitä lovesta vasemmalle. Joo, se on just siinä. Ehkä voisi enemmänkin voinut olla, mutta siinä on mokkia, ei. Erit Nova ehti tuohon ennen Pengania ilmeisesti. Ja Valas aloittaa tuosta, joo, niin tuosta paikasta ei tullut hirveästi puhuttua. Tätä ei kaikki ei tätä niin sanottua syvänteen kärkeä tässä suosi, mutta tämähän on välillä aloituspaikkana tosi kova, niin kuin on Villeni Prosureenissa nähty muutaman kerran. Jep, ja tiistain pelissä sitten taas Viron poika muutamat käyvät hakemassa. Joo, ja siinä on Tintilläkin aika paljon tilaa. Tintti jäi aika paljon syvempään, mitä mä olisin tuossa niin kuin jäänyt. Ja sitten taas tuo IHP on tosi matalassa. Aika mielenkiintoista tämä, että tässä kaksi aivan täysin erilaista lähestymistapaa. Ja tuossa alhaalla ei tullut aloittavaa siihen yläpuolelle. Ei tullut, joo. Ja sitten alaoikealla on kaksi molemmilta. Siellä on coachia haualle, joka on hyvissä asemissa. Tämä jätettiin auki sitten kuitenkin. Ainakin toista. Sitten siinä on Piilani ja Devil Fish on sitten täällä alempana. Täältä sen yhden, kaksi kalaa saattaa tietysti saada kans. Kyllä, no on siinä Assassin, no kyllä se Assassin itse asiassa mahtui siihen. Mutta on aika matalassa kyllä. No saa nähdä, miten tässä käy. Resuko vetäisi jo sieltä. Esmel on jo kala ylhäällä. Missä se Resupekko? Nyt on mulla ihan kompassi sekaisin. Missä se on? Niin tuolla, joo. Resu Pekka sai ensimmäisen, se on siinä kärjessä justiinsa, siinä syvän kärjessä, joo, kyllä. Ihan yksin, ihan vapaana. Kyllä Suomelle meni paremmin nuo lähtöpaikat, ja sitten taas toisaalta Ruotsi jätti muutaman paikan pikkusen ehkä levälleen, ja tämä on mun mielestä mielenkiintoinen, että tässä ollaan ihan eri syvyyksissä, ei kumpikaan ole siinä välissä, missä Pender ja toi toinen oli. Sanotaan, että Eijertti ja Mokke on sitten tuolla vasemmalla. Akullakin on jo veret, jo Pinturihaukallakin on jo veret. No Eijertti ja Mokke nyt ehkä vähän turhaa lähti tuplaamaan ton paikan. Hyvä on Suomella alku kyllä tässä. Meillä on yhä ensimmäinen siellä. Sieltä ei ole vielä saatu. Mennään katsoa. Ihan, oh, nyt sai Tintti ensimmäisen. Resupekalla on jo kaksi. Kyllä aika hyvä alkusynti täälläkin tuntuu olevan. Katsellaan, mitä tässä tapahtuu, että kummalle se ensimmäinen tulee. Kädet vispaa nyt. Ei ole, taisi olla joku Sintti vaan. Hyvä on alku kyllä joo. Ruotsilla ei vielä verja tai ollakaan. Onko siinä tälläkään kertaa kalaa sitten älyttömästi siinä ylhäällä? Ei ehti jotakin nostaa, mutta ei ollut kyllä kirjolohi tuokaan. Siinä on Esmellä yhdet veret siinä vasemmalla. Resupekalla on kolmet jo. Alle 4 minuuttia on pelistä mennyt. Nyt on Novalla ensimmäiset tuli siihen justiinsa. Herranjestas, Resupekalla on jo 3 kalaa ylhäällä. Hyvänä aika. Kyllä ei. Tämä keskitalvena vaikuttaisi ihan tämä on samanlaisella kuin tiistä. Niin, tämä on keskitalvena ihan yhtä hyvä kuin syksynäkin, jos tähän pitäisi niin kuin jotakin sanoa. Niin. On vähän ennakkoluuloja, millä studiossa on ollut tähän vuoden aikaa, mutta hyvin täällä kalaa tuntuu olevan.
Kova on Suomella kyllä alku. Onko taas kala kiinni? Ei ollut. No, mennäänpä se jonnekin muualle. Mitäs laiturin edusta, onko sieltä jo monet? Yhet on yhä. Siellä on pinturihaukalla yhet. Assassinilla ei taja. On vähän vaikea nähdä, kun se on... Siitä on vaikea sanoa. Assassin pilkkii laiturin läpi. Se on kyllä tehnyt radikaalin ratkaisun. Se otti kirjaimellisesti sen, että kun laituri eteen pitää mennä, niin mennään vaikka sisälle asti sitten. Akulla on yhdet siinä ja sitten täällä oikealla, siellä on molemmilla ruotsalaisilla, on siellä on Mog, ei kun tuolla Defilvissillä yhdet, Piilanilla yhdet. Coachilla ja Kauleulla ei ole vielä yksiäkään. Kädet käy. Toiset tuli siihen. Onko nyt, ei ollut Kauleulla vieläkään, taisi olla taas pikkukalavaa. Niin ja Valas tosiaan. Valallakin on ensimmäiset jo siellä. Onko Esmelläkin kolmet jo? On minun mielestä. On. Tintillä on kahdet. Joo, kyllä näköjään tuo syvään kairaaminen oli Tintiltä hyvä idea, mutta jännä, että jäähpä meni tuonne noin matalaan. Ainakin tällä kertaa tuo oli ihan hyvä toimiva ratkaisu. Vetää suoraan siihen kolmen palkin syvyyteen. Onko Resulla taas kala kiinni? No ei sentään. Tai ainakaan ei veriä tullut. Resulla ja Esmel on kolmet. Novalla. Onko sillä yhdet vielä? On. Tintillä on kahdet. Mennään tänne takaisin. Akulla on yhä siellä vaan yhdet. Nyt on Assassinilla yhdet vissiin vaihtanut. Tai kääntynyt tuossa. Sitten on Pinturihakolla on kahdet. Akulla saattoi olla kiinni, en ole ihan sataa varma. Täällä on aika hiljasta nyt, ei ole vielä Madekikilläkään ensimmäisiäkään. Ja tossahan tosiaan se Valdo oli Akusta ihan siihen kärkeen tiistaina teki reijäi. Kolmet sai siitä. Niin sehän oli tässä peräti. Se oli niin lähellä, kun vaan pääsi kairaamaan. Todennäköisesti on vaan ajan kysymys ennen kuin Madekik saa ensimmäisen. Joo, kyllähän tossa olisi pakko olla, kyllä. Nyt on Tintilläkin jo kolmet. Joo, kyllä tää aika kova syönti on taas. Ainakin Suomen osalta kyllä on veriä on vaikka kuinka paljon. Siinä on Valallakin nyt kahdet jo. Novallon yhdet. Kyllä on kova etumatka. Nyt on Madekikilläkin ensimmäiset. Ei siellä montaa suomalaista ole enää, jolle kaloja olisi ylhäällä. Ala oikea ei kyllä tällä hetkellä ainakaan vielä suju. Sillä on Piilanilla jo kahdet ja Devilvissillä on yhä ne ensimmäiset. Siellä ehkä pitäisi harkita sit siirtoa siihen Pikkusaaren yläpuolelle. Kyllä. Tai noin molempien väliin. No en tiedä, auttaako se tässä vaiheessa enää. Mutta. Siinäkin mahdollisesti voisi siirtyä. Semmoinen pelaaja, jolla on jo sitä kirreä pohjalla, voisi käydä ottaa vielä. No nyt on Defilvissilläkin. Defilvissilläkin on nyt kahdet siellä. Ala oikein on kyllä menossa Ruotsille, ainakin näillä näkymin. Nyt on Resupekalla kyllä, joo. Neljä, nyt on Resupekalla neljä ylhäällä, Tintillä on yhä kolmet, Valalla taitaa olla vieläkin kahdet. Joo. Kyllä se on, Suomella on etumatka, on aika iso tässä tällä hetkellä kyllä, jos näistä veristä pitäisi jotakin päätellä, niin kyllä on Ruotsilla on aika paljon kirittävää. Nämä paikat justiinsa, mitkä Ruotsi jätti vähän väljäksi, niin nyt on sattunut olemaan ne parhaimmat. Se on Ruotsin kannalta kyllä, no osittain se on kyllä epäonneekin. Mutta samaan aikaan kyllähän täällä olisi voinut pelata vähän tiiviimmin. Ainakin tähän laittaa yhden pelaajan lisää. Koska tänne kaleen kahden pelaajan laittaminen on vähän kyseenalaista. Ruotsilla taisi kaksi pelaajaa olla alussa tuolla Eijert ja Mokke. Niin ja se taisi etsitä mainitakin. Että tarpeetonta. Ikään kuin. Heillä olisi ollut alussa sen parin minuutin
verran aikaa reagoida ja siirtyä, mutta ei reagoinut tällä kertaa ajoissa. Joo, nyt menee mokke siihen Madekkikin taakse. Tämä voi siinä mielessä olla vielä Ruotsille eduksi, että jos tässä on viive ja jos kalat on vähän alempana, niin Madekki voi vielä hävitä ton mestan. Ja koutsi on nyt siirtynyt sinne kärkeen tuossa oikein. Joo, nyt se koutsi teki sen siirron. Kyllä se antoi ihan sopivasti aikaa tuolle ekalle reilu. Pinturilla on 2, Akulla on 2, Madekkikillä on 1, Esmellä on 3, Valalla 2, Supikalla 3, Tintillä 3. Kyllä siinä on aika selkeästi nuo, saman tien muuten otti kalan siitä. Ihan saman tien, ei hitty edes nähdä. Mennäänpä katsoa, tuleeko se toinenkin niinku ihan niinku peräkanaa sieltä. Tästähän me nähdäänkin hyvin. Nähdään vähän joka paikkaa. No se nosti se siitä sen toisenkin. Siinä ei mennyt kuin 1,5 minuuttia. Siinä ei mennyt kuin 1,5 minuuttia taas. Uhuh. Tää on ihan mieletön mesta ollut kyllä nyt. Niin kuin viimeksikin. Samalla laillahan tästä nostettiin heti ne kalat. Taas. Onko hauelle olla nyt kiinni? Nyt on varmaan. Oo. On, ihan varmasti on. Tulee just nuo pensaat tuohon eteen, niin ei nähdä huikeita loppuvaiheita. No nyt se nosti sen. Haula kautti sieltä yhden pois ruotsalaisilta. Näytti olevan ihan hyvän kokonen. Kaulaparalle ja kurvakallelle. Kiitos followeista. Viilanikin nostaa nyt jotakin, mutta ei ainakaan kirjalohi ollut. Eli siellä on nyt 2, 1, 2. Siellä on 3 ja siellä on 1. Nyt on Eijertti saanut ensimmäiset siitä. Yllättää on taas vähän hiljainen tää saarenpää, et ei siinä ole taaskaan kuin yhdet periaatteessa tossa, ja ei ole penganilla vielä ensimmäisiäkään. Vähän se hiljainen taas on, ja pelaa jo ensimmäisiäkään tuolta matalasta. Kyllähän ne tältä matalastakin nämä kirjolohet on tullut. Ei se niinku ole mitenkään väärin tää kairattu, mutta olisi voinut tietysti vähän ehkä tiputtaa alemmas tai sitten vaan. Niin no ei siinä oikeastaan olisi muuta voinutkaan tehdä. Mutta se on kyllä Tintin tuomesta ihan täysin. Mä en usko, että Jahpe pystyy paljon enää tekemään, samoin tämä keskusta tästä. Siinä on Resupekalla 4. Resupekalla on 4 jo. Siellä on edelleen 1. Mennään sitten katsoa, mitä Esme duunaa. No, Eijertti ja Mokkeen siirtymät oli hyvät, kun Yläsaaren yläpuolella voi olla kaloja ottamatta ja Mokkeella voi olla mahdollisuus Madekikkiä vastaan. Ne oli ainakin hyvät siirtymät. Kyllä. Ei ole vieläkään saanut Mokke siitä kalaa, eikä kyllä saanut Madekikkikään. Siinä on jotain meneillään ton paikan suhteen kyllä, mutta kyllä tässä Suomella etumatka on. Ainakin toistaiseksi on. Ei tässä ehkä kuitenkaan ihan niin paljon veriä on nostettu kuin siinä Viro-Ukraina-pelissä. On tässä paljon kyllä kalaa nostettu, mutta ei ehkä ihan kuitenkaan niin paljon. No, lähelle. Kyllä se lähelle samanlaista on ollut täällä. On tosi lähelle. On tuolla kumminkin kappaleita niin sanotusti verissä, niin aika paljon. Joo. Kyllä tämä keskitalvi on, sanotaanko, että parempi vuoden aika kuin mitä me koskaan ollaan luultu. Kyllä täällä kala aika hyvin syö. Paitsi ei saari päällä. Kaikkialla muualla. Taas tismalleen sama juttu, että kaikkialla muualla se kyllä syö, paitsi ei saaren päällä. No niin, nyt Esmeellä käy kädet. Ei ollut kyllä kirjolohi. Nosti ehkä vaan pilkin. Siellä on 1. Mites ala oikea? Onko siellä leuka nostanut lisää? Ei ole nostanut. Koutsi tuli takaisin siihen aloitusreijalle. Devilvissillä on 2, Piilanilla on 2. Voi olla kalaa vielä jaossa tällä alueella. Sieltä on nyt 5 nostettu yhteensä. Voi olla muutama vielä. Hiljasta on keskellä. Ja siellä on Akula. Akulakin on nyt 3 jo tuossa. Aika kauan kesti Akulla saahan ne 2 muuta siitä, mutta, tai tuo 3, mutta kyllä siinä oli se 3. Mutta siinäkään, kun ei Ruotsi ukko ollut ala 4 peräti nyt. Nyt justiinsa nosti 4, joo.
Kyllä on brutaalia. On. Todella brutaalia. Siinä olisi nimittäin, jos Muffi olisi tuossa alapuolella ollut, niin olisi voinut ehkä muuttaa asioita. Ei siinäkään painetta ollut, niin joo. Kyllä on kyllä vähän samanlainen on kuin Ukraina-Viro-pelissä tällä hetkellä tämä meininki. Että siinä on toisella sen verran etumatkaa, että onko Ruotsilla mitään mahdollisuutta sitä kirja enää. Ei, ja nyt Ruotsi teki mahdollisen virheen, kun jätti Madekikin yksin. Että jos siinä alueella sattuu olemaan vielä kaloja, niin nyt ne ainakin menee Suomelle. Mm, joo, se on ihan totta. Että se jos... Ei siinä välttämättä ole, mutta siinä olisi ainakin voinut olla vielä. Mm. Jos se ketsuppipullo aukeaa tällä alueella, niin se on menoa kyllä sitten. Ne tulee nopeasti ne kalat. Siellä on neljät, kolmet, kahet. Monellakos Ruotsin pelaajalla on kalaa? Piilanilla ja Devilvissillä on ja Eijertillä on yhdet. Siinä kaikki. Vaan kolmella oliko Ruotsin pelaajalla on kalaa. Laiturineessä taisi olla, oliko Assassin? Joo, on. Itse asiassa joo, sillä on yksi vielä. Joo, siinä on itse asiassa aika isokin ero nyt, kun se näin puki tuon asian, niin se on aika isokin ero jo. On kyllä. Melkoisia ihmeitä saa tapahtua kyllä jo tässä vaiheessa, että jos meinaa, jos Ruotsi joo, meinaa kärkisijoille päästä, niin... Nyt on se sama eka vartti mennyt, mikä sitten tiistain oli, viimeinen vartti oli hiljasta. Joo, kyllä se on vähän tämän mapin kanssa tämä sama aina, että se on 15 minuutissa melko usein se on, sen suunnan näkee. Ja ainakin jos erot on tämmöisiä, niin ei kyllä, siinä on niin monta kiloa jo eroa, että paljon vaatii. Paljon kyllä vaatii. Tärkeitä kaloja olisi vielä kyllä tarjolla, mutta... Mm. Tämä on tämä saaren päällinen taas, tämä on kyllä kumma. Ihan sama juttu kuin viimeksi, että tästä saatiin yhdet niin kuin heti, melkolla lähettiin ja sitten sen jälkeen, niin ei mitään. Ihan sama juttu. No tuossa on toiset joo, mutta on vaikeeta. Joo, ja sanotaan, että ei ehkä haeta ihan niin sellaisista niin kuin kalapaikoista, mitä tiistaina haettiin. Nyt on Tintilläkin neljät muuten. Onko viiet peräti? Neljät on ainakin. Joo, kyllä se aika selkeä rupeaa näyttää jo tässä vaiheessa. Siellä on nyt kahdella vai kolmella pelaajalla on neljä. Niin Resullakin on neljä, tuossa Espel on kolme ja joo. Ja ne on tällä alueella, ne on hyvän kokoisia vielä monesti. Ja Peo yhä tuossa matalassa. Ei ole halunnut siirtyä alemmas. Ei millään. Ei siinä matalassa vaan on niitä. Ja Leuka meni kokeilemaan nyt ton ikään kuin niemen kärjen tästä. Tässä on välillä ollut se kala, tai kaksi. Ihan fiksu haku, jos ei ole muutakaan hakemista, niin siitä voi saada kyllä täyttöä, mutta... Sieltä taas vähän pinturikin kokeilla nyt tuot välikköä tuolta hakun oikeat puolelta. Joo, kyllä pinturi on mennyt sinne. Pinturilla on kaksi kalaa pohjilla, joten yksi kala olisi varmaan ihan mukava. Sillä varmisteltaisiin se pistessiä aika lailla. Mutta kyllä on hyviä tuloksia. Täällä on nyt kyllä Suomella todella hyviä tuloksia tulossa. Siellä Smuffella on yhdet nyt akun vierestä. No nyt on joo. Nyt on Smuffellakin sitten yhdet. Et siellä on peräti viisi. Ei täällä käynyt joka päivä viittä kalaa on jaossa kyllä tämän saaren alla. Ei ole kyllä. Ei se niin hyvä paikka ole, mutta nyt on. Tuo on ollut yllättävän heikko sitten taas tuo Madekkikin paikka. Ei, siinä on edelleen yhdet veret vaan Madekkikillä. Ja... No nyt siihen pengan meni vasemmalle puolelle hakemaan, että... On aika sitkeissä on kalat kyllä tosta. Toi on yllättävän hiljainen, mutta ainahan se joku paikka on. Joku paikka on se yleensä hiljainen, mutta nyt on sitten tuon mestan vuoro. Joo, niin on Marja Kossut on läikkynyt kyllä avantojen viereen aika selkeästi ja kirkkaasti kyllä täällä. Se on tapahtunut. Siellä on... Nyt Mokke lähtee tuonne oikealle. Lähteekö alaoikealle asti peräti vai ottaako Resupekan? Taitaa ottaa Resupekan, mutta aika myöhässä on. Mutta ihan älytön tuo Resun avanto, että se sai 4 minuutissa 3 kalaa.
siitä, että ihan käsittämätön alku. Ihan mihin tahansa paikkaan ja vuoden aikaan nähen, ihan käsittämätön alku. Se ei tuon paremmaksi voi mennä. Tai no oikeastaan itsehän voin sen salaisuuden kertoa aika lailla tuossa, missä Marekkikin istuu. Itse olen pelannut sitä paikkaa eniten varmaan koko mapista, niin paras mitä mulla on ollut siinä. En muista vuoden aikaa mikä oli, mutta 10 kirjoa 10 minuutissa on paras mitä sitten on tullut. Että, mutta ei ole sen jälkeen, ei ole toistunut. Ja siinä voi ihan hyvin olla kaloja myös Marekikin ja Esmeen välissä, että siihen ei. Aika koskematon alue, että saa nähdä, tekeekö joku peliliikkeä vielä siihen. Onko siinä peräti 5 tuossa akulla? JB liikkuu. Onko siinä 5 vai 4 tuossa? 1, 2, 3. Sano sitten 4 ainakin äkkiseltä. Vähän hankala saa selvää tuosta, kyllä siinä 4 ainakin on. No, pinturi ei saanut siitä, mutta tämän kreen käy joku kuitenkin varmaan uudestaan. Se ei ekalla käynnillä aina toimi. Täällä on Esme yhä tässä lovesta vähän ulospäin. Siinä on 3, siinä nyt on vai 2. Onko siinäkin enemmän jo tullut tuohon päällekkäin? Varmaan voi olla, että siinäkin on ihan 4 saatu. Nyt on Pengan ja Novalla. Siellä on läheiset tunnelmat. Kalojen suhteen ei ole niin läheiset tunnelmat. Siellä on yhä vaan ne yhdet veret taas. Ihan sama juttu kuin viime. On kyllä tuo paikka, niin nehän nyt sillä piilani zoomailee. Menee siihen tintin viereen niin lähelle kuin pääsee, mutta siitä on jo 4 kalaa saatu, niin en tiedä. JP antoi reijän Devilfishillä. Devilfishillä taitaa olla ne 2 pohjalla, että kyllä siellä jotain on ollut kiinni. Aivan, niin, eli siellä on irronnut varmaan sitten tossa. Jep. Joo. Sekin voi tietysti teoriassa selittää sitä, että onko siitä sitten kaloja uinut tänne päin, mutta on tässä aika iso väli sitten taas toisaalta, että ei välttämättä ole asia niin, mutta ei se turhaan tuolle reijälle, me ei se nyt tyhjää vaan toisille anna. Jaha. Nyt katsotaan, tästä viimeksi saatiin se 2 kalaa, tai Slaremankin kehu sanoi, että tämä on 2 kalaa, vaan mä oon sanonut, että tästä kyllä enemmänkin voi saada sen 3. Ei ole mitenkään harvinainen, mutta katsotaan nyt, nouseeko siitä se 3 nyt. Vähän jälkijättysti valas on yhä aloitusreijällä. 2 siellä taitaa yhä olla. Mutta hyvälle näyttää, Suomen kannalta näyttää erittäin hyvälle. Se on ihan selvä. Ei ole Ruotsilla niin paljon, ei ole Ruotsilla yhtään kärkitulosta verien perusteella, että pystyisi niinku mitenkään vastaamaan noihin Suomen kärkituloksiin, että kyllä siinä väistämättä se pisteero tulee. Kumminkaan mitään 5 kilon kirjolohja täällä ei ole jaossa, niin. Vaikea on päästä peliin kiinni Ruotsilla. Suomi voi melko rauhallisin mielin tämän lopun kyllä ottaa, on sitä mieltä, mutta kyllä siellä loppuun asti. Jaha, onkohan nämä muuten Novan veret sitten? Se on tullut tuohon justiinsa. Kun tässä ei ollut aiemmin minusta veriä, eihän. Ei tainnut olla. Siitä on saattanut Nova saada toiset. En ole varma. Ei nähty tätä tilannetta oikein. On se Nova siitä vetänyt, joo. Joo, kyllä, todennäköisesti. Nyt on Resu-Pekka saanut tarpeekseen siitä. Silloin 4 menee kokeilemaan tuon, mistä Leuka just lähti. Siinä voi tietysti olla viivehaku paikallaan. Jaha, onko haluille olla kala kiinni nyt tuossa coachin reijällä? Näyttää siltä. On varmasti. Ihan vaan, no niin, sieltä se tuli. Eli nyt on hauelle ollakin 2. Että aika hyvin haettu. Siinä on ilmeisesti liekko. Siinä on sitten osattanut irrotakin tai jotain. Ihan hyvin haettu kyllä tästä. Loppuun asti pelattu kyllä toi paikka. Saattaa hauelle jokakin jämäpisteellä olla tässä. Riippuen. Jaha, taas käy kädet. Nyt ei ole. Nyt oli joku pieni kala. Ja totta kai sillä sintillä joku vaikutus siihen tulokseen aina on. Jos sitä sen 500 grammaa vajaa kilon saapi, niin se tietysti auttaa. Valas on sitkeästi. Valaska ei vielä liikkunut. Valas selkeästi ottaa. Kyllähän tästä paikasta on syytäkin ottaa enemmän kuin 2 kalaa, mutta ei ole ainakaan vielä tullut. Vai onko irronnut sitten? Se on, jaha. Se riitti sille. Nyt menee. Joo. Mihinkäs se nyt sitten? Täällä on muuten, siellä on yhä vaan, ei ole kuin 1.
Ja nyt tulee Valas siihen kaveriksi vähän jeesimään. Hauleokakin tulee nyt tähän suuntaan. Meneekö laiturilta saatu lisää? Siellä kummankin pitäisi olla. Ei jos saatu. Ei. Sieltä on vaan saatu 3 yhteensä. No totta kai, jos tämä on nyt näin hyvä, niin ei täällä välttämättä oikeasti hirveästi enää olekaan kalaa. Leoka meni koittaa tuon, mistä Lareman kehu sillä, että kyllä siitä sen yhden kalan välille saa ja ahventa siinä on hyvin. Lisäpaikkojen lisäpaikat on siis kierrätyksessä tällä hetkellä. Nyt on Marekkikillä toiset. Just tuli toiset. Joo, kyllä sai kauan ottaa. 25 minuuttia on peliä mennyt. Siinä tuleeko vielä enemmän sitten. Mutta nimenomaan tässä, se on just tässä mapissa ja just se kärsivällisyys tietyllä paikalla on se, mikä on se järkevin keino tämmöisessä tilanteessa, jossa ei tarvitse siksakki alkaa juoksentelemista tästä syystä. Niin ihan hyvä maltti. Se voi nyt palkita loppuviiveellä. Ei ollut. Tämä pitää nyt kyllä katsoa. Koska tässä se loppuviive on välillä ihan maaginen. Siitä voi nopeasti tulla se 2-3 kalaa. Joo, tuo paikka on sellainen, että se ei siitä niinku vaihtamalla parane, koska muut niin sanotusti hyvät paikat on jo mennyt. Eikä laittaa tätä haukia liikkeelle, niin haukiakin on varmasti liikkeellä kyllä, että ei ne välttämättä tosiaan kirjolohia ole kaikki. Se voi tietysti olla, että siitä on haukikin otettu, koska jos silloin kun se hauki tästä tulee, niin jaha, no nyt on 3 sitten. Et joskus se hauki blokkaa sitä syöntiä kanssa, että jos se hauki on tuossa ollut alla, niin se on voinut kans tehdä sen viiveen. Se on mahdollista. Mutta nyt siitä on kuitenkin 2 vedet Madekki saanut jo. Että tulos, sieltäkin on tulossa. Joka tapauksessa. Joo, kyllä tää voi olla aika rumatkin sijoitukset tossa. Joo, ei Ruotsi tätä eroa pysty mitenkään kuromaan kiinni tässä kohtaa. Ei. Se on ihan sulamahdottomuus ollut jo jonkun aikaa, ja nyt se on koko ajan ero lisääntynyt vaan. Alaoikealla on joku kansainvaellus menossa sinne, 2 ruotsalaista meni yhtä aikaa. No nyt Resu-Pekka tulee punna eteen. No siellä on kuin 4. Katellaan nyt tässä hetki. Smuffe on tuolla saaren vasemmalla puolella aika S-paikka. En tiedä, onko tuo käymisen arvoinen. Ei ainakaan itsellä ole koskaan tullut varmaan käytyä. Ja jos niitä haukia on saatu, niin ne on sellaisia vajaa kilon yleensä. En ole varma, mikä on tämän mapin hauen maailman ennätys. En yhtään tiedä, mitä ne isommat on, mutta ei ne yleensä mitään. Semmoisia pienen kirjolohen kokoisia ne on. Ihan hyviä kaloja. No nyt, onko taas? Ei tullut veriä ainakaan, mutta kyllä siinä Marekkikilläkin se tulos on. Kyllä tästä aika selkeät tulee, niin kuin kirjemappiin nähdään, niin aika selkeät lukemat tästä kyllä tulee. Muutama paikka Ruotsilta vähän passiivisesti pelattu, ja niillä paikoilla sattuu olemaan hyvät syönnit sitten vielä kaiken lisäksi. Joo, ja sanotaan, että vähän enemmän malttia tiettyihin paikkoihin, niin kuin tuossa Madekkikin vieressäkin sun muuta. Että... Koska tälleen itselläkin, jos mä tässä on pelannut pelejä, missä Madekkik, niin en mä sitä mihinkään ole koskaan yleensä liiku. Että... Jos siinä on se syönti tämmöinen, niin sitä pitää vahtia sitten, että se voi johtua siitä hauesta tai sitten siitä, että siinä on vaan se kuuluisa viive. Joka voi viimeisen 5 minuutin aikana sitten poksahtaa ja antaa ne tarvittavat. Jaa, onko se tullut muualta mitään lisäveriä? Voidaan skannata, siellä on akulla no 4 tai 5 on yhä ja sieltä ei ole tullut lisää. Ja siellä on 2, siellä on... Oliko Assassinilla uusi laiturin edessä? Ei ollut, kun se oli jo alussa. Se oli jo alussa. Täältä on yhä saatu vaan yhdet ja joo. Ei ole tullut lisää, vaan onko sitten coachi saanut tosta? Mä jotenkin hämäänyt tää, että... Onko coachi saanut tosta vielä 3? On saattanut saa. Havalle, joka sai nimittäin tuosta 1. Elikkä loppupeleissä tääkin alue on Suomen hyväksi silloin, jos näin on. Eli periaatteessa kaikki alueet on silloin Suomen hyväksi.
Joo, kyllä tämä aika selkeä tästä kyllä tulee. Ei pääse, mihinkään. Yleisövihjeen perusteella pitää zoomata Akuankan luo. Joo, kun muakin Akunkallat kiinnostaa, koska siinä oli aika paljon veriä tuossa, ei siinä yleensä noin monia ole. Siinä on, onko siinä sitten oikeasti haukia enemmänkin kuin yksi? Kun ei siinä aina neljää eikä viittä veriä näe tuossa samalla reijällä. Joo, ei tässä ole mitään. Kyllä tämä on ihan kirkas homma tämä. Ei hyvänä aika. Voin sanoa, että en yleensä ole näin hiljaa, mutta Suomella on kaikki pisteillä. Ja 9 on ensimmäistä ja puhutaan Kirjolohin mapista. Herra jestas. Joo, siellä se Ruotsilla kyllä tuuria. Ei ollut kyllä. On tämähän käsittämätöntä Kirjolohimapista. Mä oon ikinä nähnyt tämmöistä Kirjolohimapista. Mites ne Akunkalat? Siis hetkinen, sillä on 61 kappaletta. 38 aaventa. 12 kiiskeä. Se on vetänyt kappaleilla sen. Ja yksi haukikin siellä on. Et se on kappaleilla vetänyt sen 1,5 kiloa melkein. On muuten ollut hyvä kappale synti kyllä. Ja Esmellä on 5 kirjalohta. Resulla ei joku 3. Haoleolla on 2. Yksi isompi vähän sinttiä päälle. Mitäs Coachilla on? 2 on silläkin sinttiä päälle. Voin sanoa, että ei niin kuin kyllä. Vaikea sanoa yhtään mitään. Mä en niin kuin, tää kirjemapista en mä ole tämmöstä nähnyt koskaan. En ikinä elämässä. Ihan käsittämätöntä. Niin. Ei Ruotsilla siinä tuuriakaan kyllä ollut mukana, niin kuin ei yhtään, mutta se, että kun ajattelee, miten se alussa sijoituttiin, niin en mä nyt ihan tota olisi ajatellut. En ihan kuitenkaan. Ja älytöntä. Ihan joka tavalla ihan älytöntä. Vai mitäs on studion mieltä noista lokeista? No, pisteet ehkä kertoo. 4,77. Uhuh. Joo, ehkä alkuun oli jonkinlainen mies vartiointi jäällä, mutta sitten kun alkoi Suomelle tulla niitä kaloja, niin iski vähän hätä Ruotsille ja alkoi sitten ehkä ne kohtalokkaat siirtymiset. Joo, voi sanoa. Ei ollut malttia ja sanotaan, että ei ehkä kyllä otettu niitä. Ei se voitto varmaan olisi tullut muutenkaan välttämättä, kun ne ensimmäiset kalat meni Suomelle, mutta lopputulos ei olisi ollut näin ruma. Voi sanoa, että kohtalokkaat, lievästi sanottuna kyllä. Joo, en tiedä. Ei joo, kyllä mä sanotaan näin, että mä en. Sanotaan, että antaa tulosten puhua puolestaan. Ei mun tarvitse sanoa siihen yhtään mitään muut. Mutta Suomi johtaa 2-0. Pikkupisteerot on tällä hetkellä aika järjettömät, jos ajatellaan se ensimmäinenkin peli. Että kyllä pikkupisteennätyksiä että se aletaan tällä tahdilla tekemään. Mutta miten on Haapolahti sitten? Kyllä nähdäänkö? Pitääkin ihan katsoa, että miten Suomi jakaa pelaat. Että kuinka paljon mettään meni studion arvio. Mä veikkaan, että ei se paljon mennyt taaskaan. Täytyy sanoa, että nyt oli kyllä helppo laskea pisteet. Niin, ei ollut. Joo, kyllä sitä Villenkin työt varmaan vähän niin kuin nuo näki, että sieltä vaan poimin ne Ruotsin sijat, niin se on siinä. Mutta sinänsä kyllä olisi kyllä toivonut vähän tiukempaa mappia, että kyllä siellä nyt ruotsalaiset osaa pelata tot mappia, mutta nyt oli ehkä vähän muutamia isompia virheitä ja tietysti juoksukisat alussa, niin suomalaiset kyllä, niin. Taktiikka oli hyvä. Menihän Suomelle ne siinä mielessä hyviä, ja hyvä jakauma oli Suomelta ja näin, ja hyviä hakuja siihen loppuun, mutta silti Kirjoloihin mapissa, kyllä niin toi on aika auki. Jäi. Kyllä toi on niin kuin absurdia silti Kirjoloihin mapista, on ihan koska tahansa, että en mä koskaan. Nyt voi sanoa, että oli niin kuin kyllä tähtimerkit kohillaan. No joo, en mä ole tuollaista ikinä nähnyt.
Että eikä tulla koskaan, siis en tiedä, voiko tuollaista nähdä ikinä enää, että toi oli niin uskomaton. Niin paljon tuuria sattumaa kirjallohimapeissa on mukana yleensä, että no. Nyt oli kyllä mukana jotain muutakin, mä vähän luulen. En, niin kuin lähinnä mä rupesin miettimään sitä Coach & Howell-luvan pelaamista siellä oikealla. Ne oli 4-0 tappiolla siellä, molemmat. Niin oli. No, se on se maltti. Sitten ne molemmat kuitenkin sai sen kaksi kalaa vai kolmen kalaa, ja se oli niistä sinttiikin päälle, mutta ne sai kuitenkin haettua ne pistekalat silti. Vaikka se näytti, että se menee ihan Ruotsille se homma, niin ei mennyt. Kiremappi on kumminkin sellainen, että pahilla verillä, jos on vihulla tai tosin oli yhteensä neljät, niin sitä ei ole vielä välttämättä hävitty sitä paikkaa. Ei voi sanoa muuta kuin, että voi taivas varjelle. No, Haapolahella en usko ihan samaa. Vaikka onkin erilainen mappi, en usko, että 9 ensimmäistä on. Vaikka Suomelle varmasti ihan kiva mappi onkin, niin... No, sanotaan näin, että nyt Ruotsilla on sitten kyllä pisteitä tarvis. Pisteitä tarvis, mutta eillä ei tule helpolla. Ei tule helpolla kyllä. Kysymys on se, mikä on jakauma ja mikä on ennen kaikkea se Ruotsin jakauma. Että toivottavasti Ruotsi ei ylipelaa sitä punnan edustaa. Se olisi... Nimittäin Suomen eduksi varmasti, koska Suomi ei sitä ylipelaa. Että tavallaan Ruotsilta odottaa, että lähtisi jäljittelemään ehkä vähän tuota Suomen jakaumaa. Mutta katsotaan. En muista, milloin viimeksi on itse Ruotsi vastaan ollut pelaamassa Haapolahteen, niin en osaa sanoa kyllä, mihin ukot sijoittuu. Olen kyllä pelannut joskus näitä vastaan tämän mapin, mutta en muista milloin. Siitäkin on jo useampi vuosi varmaan. Joskus ennen vanhaan ne ainakin tuplasi sen Yläsaaren takaosaan, ja mä toivon, että eivät tee tällä kertaa. Coachilla on kyllä ihan usein poltin veroinen lähtö siellä, sitä ei kyllä kiinni saa kukaan. Valas ja piilan jää siihen reimalle. Taas mennä studiossa veikkaukset vähän mettään, tänne ei nimittäin tule ketään. Ei ketään. Mä ajattelin, että Suomella olisi täällä vielä yksi pelaaja, mutta ei oo. Luotetaan siihen, että yksi pelaaja riittää Reimolle alkua. Jonsaretti ja Mokke kairaa siihen perusmestalle, molemmat siihen kulmaan. Fintti ajattelin... pääsee Madekivelle yksin. Suomi pelaa Madekiven kautta tällä kertaa. Viro ei tuo Ruotsi ei pelaa. Joku tätä mä spekuloin, että laittaako Suomi tänne jonkun sitä kappaletta vetää siihen alkuun. Kyllä ne sen tekee. Mä jotenkin oli se fiilis. Jaa, Eertti menee ensin tänne ja antaa Madekkikin aloittaa yksin. Okei. Okay. Voisin tietysti noinkin tehdä. Jos alkusyöni niin tohon saa, tapa. Niin se on ihan... Smuffe ja Snova on siinä portaalla, sit täällä on Pinturihaukka ja Devilfish on siinä kulmassa. Eikä yhdellä mennään se oikea. Joo, ja Coach on täällä alhaalla. Joo. Tai siis tossa, tarkemmin sanoen. Ja Aku on täällä. Vähän ylempänä, mitä Sapsi pelasi sitten. Jep, ja siinä on Aku ja... Me kyllä Suomi tämän pelasi ihan eri lailla, mitä me veikkailtiin. Sitten kuitenkin. Muutama, joo. Muutama pien yllätys, mutta varmasti ihan loppuasti mietitty. Täällä on nyt vähän painetta. Assassini sitten. On hyvällä paikalla kyllä tuohon alkuun. On, joo. Molemmilta ihan hyvä jakauma minun mielestä on. Muutama parikin täällä on. Ehkä toi Eijertti pitäisi ottaa tuon Madekikki tuolta ylempään, mutta... Mut katsotaanpas, Resupekka ei pelleille, lähtee saman tien kattoo Eijertin sieltä, niinku välittömästi. Joo. Mielenkiintoista. Ei anna yhtään niinku kyllä... Mä ajattelin, että Resupekka lähtisi tänne alaspäin, kun täällä väliä kumminkin on, mutta ei. Lähettiin siihen Eijertin viereen katsomaan, että onko se ahvenet sitä löytänyt. Todennäköisesti on tullut tieto, että kädet on käynyt Eijertillä ja katsotaan kortti. Tässäkin muist mielenkiintoinen, että molemmat on niin kuin suurin piirtein tässä, kun mä oon ite aina ajatellut just tätä, mistä BNNikin sai niitä kaloja, mutta ilmeisesti tässäkin on ihan hyvä paikka. Hmm. Tai käymisen arvoinen, mutta ei tässä ei yleensä, ei aina näe pelaajia. Madekkikillä nyt käy ainakin kädet, mutta... Kävisin tuossa aikaisemminkin jo, että kyllä siellä uskoisin, että jos sillä ei olisi kalaa ollut, niin se on itse siirtynyt alemmas. Mennään katsomaan. Onkin osaa päättää ketään. Katsellaan hetki tätä, että onko täällä kaloja heti alussa. Viimeksän tää oli tosi vaikee. Täältä ei kukaan sano oikein mitään. Mutta onko nytte tarina toinen? Kyllä jotain nosti, mutta vähän
vähän nopeasti nosti kyllä, että ei välttämättä ollut mikään hirveän iso. Katellaan vaan vielä. No nyt käy taas. No joo. No ei mitään isoa kyllä, mutta toisaalta siellä on kyllä niitä kiiskiikin välillä seassa. Resupekallakin kävi kädet kyllä tossa. Että on tässä jotain. No on siellä. Kävi ehkä vähän pidempäänkin Resupekalla. Vaihdetaan tuosta vähän lähemmästä. Et minkä kokoista tässä on? Jos tässä on sitä hyvää kalaa, niin... Niin. Siitä voi saa hyvin. No nyt tuli aika nopeasti sitten taas. Mut kyllä siellä niitä parempia seassa on. Hyvin todennäköisesti. Se on kuitenkin nyt hetken siinä 2 minuuttia on istunut. Tintti on siirtynyt, se on lähtenyt sinne oikealle puolelle. Se on lähtenyt varmaan kattoon tän Reimoja. Joo. No, ainakin melkein, että se on nyt siinä matalan puolella. Joo, se on aika lailla tossa piikkien kohdalla. Tää on ihan hyvä kohta kyllä kans kattoo aina. Ihan järkevä tapa pelata noin. Mokke on tehnyt toisen reijän siihen, mennyt Jonsereti yläpuolelle. Joo, Piilan ja Valas on siinä Reimalla yhä, molemmat istuu. Smuffe ja Nova on vieläkin portaalla. Siinä ne on päällekkäin. Jaha, sieltä on ponari nostettu. Siinä on Esme. Oliko? Niin on muuten Esmeelläkin ponari. Katsotaan, että Esmeelläkin on. Katohan vaan, täältä on molemmat nostanut. Siellä on Säyni ja Lahna molemmat tullut varmaan. Jännä, ne on jo hyvin mennyt niinku molemmille. Toiselle toinen ja toiselle toinen. Täällä kyllä Aku saa nyt paljon tilaa, pilkkiä. Tuosta on pelejä voitettu ennenkin. Koutsi meni nykin nyt sitä kappaletta. Se on varmaan just siinä, missä Sapsi on. No ei se kyllä oo. Aika lähelle. Ei se kyllä oo. Joo, no aika lähelle. Tohon suuntaan kun menis vähän, niin sitten olis, mutta joo. Tos pinturilla on ehkä vähän tekemistä kyllä tossa 3 pelaajaa. Joo, tätä mä mietin, että tässä vois kyllä... Niin, no siinä on pinturi on tuossa kulman kohdalla, Devilfish on kanssa siinä, sitten Loomis on ikään kuin tuossa... No, se on aika lailla siinä tämän kulman kohdalla sitten, se ei ketäänkään huono paikka ole, että... Entäs tuo Pengani sitten? No, tuo on minun mielestä sellainen kohta tää, että täältä sitä pikkusinttiä kyllä saa useinkin, mutta... Ei se sellainen huippumesta yleensä ole, mutta... Vähän riski on minusta. Joo, silti. Uskoisin, että sinne olisi pinturi jo pyytänyt jo apua, jos siellä olisi parempaa. Mä uskon, että tuo on Suomelle oikein hyvä tilanne päässä yhdellä pelaajalla vetämä tulosta pois molemmilta ruotsalaisilta. Niin ei tarvi koko joukkueen saada kaloja kuitenkaan ja voisi olla pinturi silti saa. Esme joutui siirtymään vähän sen. Vaattiko vaan varmuuden vuoksi? Ottanut on alemman paikan tuolta. Joo, katopas, täällä on punaessa taas sama juttu kuin viimeksi. Tässä on vähän vaikeeta tuon alkusyönnin kanssa vissiin, kun Arksikin joutui liikkumaan tässä silloin, vaikka yksin sai aloittaa. Piilani on vetänyt veret. Joo, nyt on mennyt se Freeman ponari on mennyt nyt Ruotsille, siitä on kuha varmaan pyyhitty pois. Tintti ei mennyt vieläkään muuten käymään tuota tolppia, vaan kävi mutkan täällä ja meni takas tänne. Madekki on yhä siellä yksinä, Eertti on siirtynyt ylemmäs. Resupekka taisi saada vähän jotakin aikaiseksi tossa. Mut joo, Madekki kyllä nostaa kalaa, en mä usko, että se tyhjää tuolla nyki. Et siinä kyllä voisi Eertillä olla paikallaan siirtyä tai sitten mennä takas vielä tohon. Nyt vähän seesteinen tunnelma yläkerrassa, ei luku ottamatta tota Madekkiä, niin ei siinä nyt älytön syönti taaja olla. Mennäänpäs katsoa Smuffe ja Novaa, että mitä täällä portaalla tapahtuu. Vähän vaikuttaa siltä, että nyt portaalla on normaali syönti. Andrealla oli viimeksi aika paljon ongelmia löytää niitä kaloja. Mutta nyt taitaa olla toisin, tuleeko siihen vielä toinenkin? Tulee. Tulee Supernovasta sämpylä siihen, tai pihvi siihen sämpylä, ruotsalaisten sämpylöiden väliin. Ihan hyvä strategia minusta alussa, jos on vaikeeta ja tässä on kova syynti, niin kahdella, jos on tuplaa yhden pelaajan tosta, niin se voi olla hyvä tapa häiritä, mutta se, että onko siitä sitten tulostaulukossa hyötyä, niin se ei välttämättä aina mene niin, ellei sitten näistä pelaajista toinen tai molemmat löydä sitä kalaa sitten muualta loppuun. Ei sitä tässäkään nyt rajattomasti ole kuitenkaan tarjolla sitä isompaa. Kyllä siinä Devilfishillä ja
kävi kädet kanssa ja Smuffellakin kävi nytte. Kyllä siinä kala tuntuu oleva. Voi olla aika hyvinkin. Jaha, Mokke on... Minkäs se on? Eikö niin, ne on siinä punna eessä. Siellä vähän haetaan. Nyt nosti Nova jotain. Smuffekin taisi nostaa. Mutta joo, Valas ja Piilan on nyt siinä tilanteessa tuolla Reimalla, että molemmat ei halua lähteä. Molemmat on alusta asti pelannut siinä. Molemmat pelaa ihan oikein sitä, että se on just jännä näin, että kumpi luovuttaa ensin. Se on nimittäin, niin kuin tuli puhuttua toissa päivänä, että tuolta vihreältä Reimalta tuosta punnaeesta, niin se on vaikea viiveellä mennä toisen viereen siihen toisekseen se, että jos siinä sellainen hidas verkkainen synti on, niin sitä ei kannata kyllä luovuttaa kovinkaan nopeasti. Sen on jännä nähdä, kumpi sen liikkeen tekee. Taas se Nova sitä jotain nosti, mutta ei tainnut olla tällä kertaa mikään hirveä iso kala. Nyt nostaa Devilfissi. Nyt nostaa Smuffe. Kyllä siinä kalaa on. Saattoi kyllä Pilkikin nostaa Devilfis, mutta Smuffe nosti ainakin kala. Mennään käymään täällä kulmassa. Me ollaan käyty... No. Mennäänpäs tällä sitten. Otetaanpas toi luumistus. Tänähän on parempi kuvakulma. Siinä on pinturia kierretty nyt ympäri. Siinä on kolme reikää. En muista kukaan siinä... Tai olikohan se Smuffe vai... Eiku Devilfis oli siinä alussa. Sai kuitenkin tarpeekseen pinturista. Luumis on siirtynyt itse asiassa pikkusen lähemmäs. Jos pinturi on tämän alun kaksinpeli onnistunut voittaja ja se nyt kiskoo sitä kalaa, niin asiat on todella hyvin. Pinturin kannalta tässä mapissa. Ja Akun kannalta myöskin. Aku on yhä ensimmäisellä reijällä. Nyt siinä on Assassin mennyt vasemmalle puolelle. Aku siirtyi Assassinin viereen. Ai jaa, ai niin päin. Okei. Okei, no ei se nyt ihan sitten ole puhtailla mennyt. Assassini on siinä, missä nyt Andre viime pelissä veti todennäköisesti hyvät täyttökalat loppuun. Nyt on vähän eri tilanne kuin edellisessä järvessä. Nyt Suomen pelaajat on joutunut reagoimaan Ruotsin pelaajien tekemiseen. Kyllä, ja muuten toi Penganikin on tuossa... On se samalla reijällä, mutta niin kuin on tullut sanottua tuosta kulmasta, niin missä Pengani, että se ei koalkisoi ole mikään huippumesta silleen ollut, mutta... Mut Pengani, niin kuin tuli puhuttua, osaa kyllä peliä pelata, että ei se siinä turhaa istu, mutta vaikea sanoa, paljonko sillä kalaa on, jos se sit on saanut jotain. Siinä on sitä kiiskeekin niin usein. Ja koutsi on muuten vieläkin varmaan tuolla alhaalla. Eli voisi enteillä suht varmaa pistessä jo. Nyt on JHPkin liikkunut. Esmeellä ja JHPllä on vähän se tilanne tossa, että kumpikaan ei halua luovuttaa. Mut ilmeisesti vaikuttaa vähän sellaiselta syönniltä, että ei oikein... Ihan nostaa laski, ei kyllä kiskota. Ihan fiksusti pelaa molemmat, niin siinä pitääkin malttaa. Ei ole mitään syytä höntyillä tässä mapissa, se on mun mielipide. Tää ei ole sellainen mappi, jossa olisi 30 paikkaa käyvä. Pitää olla malttia paljon. Mites punna edus? Mennäänpäs katsoa sitä, se on mielenkiintoinen nyt tässä pelissä. Ja niin, ja Jonseret ja Bokkikin on vielä siellä. Mennäänpäs katsoa, mitä täällä tapahtuu. Jaha, no nyt se tulee se liike sitten. 12 minuuttia on melkein pelattu ja Valas sai tarpeekseen. Ai ai. Onko se hyvä merkki vai huono merkki? Mennäänpäs kattoon Valaa seuraava liike ihan nyt, että mitä keksii. Se menee siihen tolppien väliin. Siitä ne ahvenet, jos löytyy, niin se on kyllä nätin kokosta. Jos se saa yksin vielä sen kattoon, niin ihan hyvä. Mut joo, Valas joutu lähtee. Jonseret ja Mokki on yhä siinä. Nyt on mielenkiintoista nähdä kyllä, että miten yläkerta toimii. Jotain nosti, mutta en ole varma mitä. Aika nopeasti kävi toi nosto. Piilankin siellä... Ehkä nosti jotain. Nyt kyllä nosti kalaa mun mielestä. Siltä näyttää. Ei ollut mikään jättiläinen, mutta...
Ja taas. Pieneltä vaikutti toikin, mutta siellä sitä pientä kyllä on aina seassa. Katsotaan vielä yksi. Katsotaan vielä yksi nosto. Ei siinä kauan mennyt. Nyt kyllä nosti vähän kauemmin. Ehkä sekunnin kauemmin. Joo, kyllä siellä ahventa on vaikuttaisi olevan. Se on hyvä juttu valan kannalta. Jaha, nyt tiltti tulee. Ei tulekaan. Madekikin vieressä on joku käynyt. Resupekka on lähtenyt pois sieltä. En tiedä kuka ton reijan on tehnyt. Se on varmaan ei-äitin tekemä. Ei ole ilmeisesti toiminut. Ja täällä on yhä sämpylä menossa. Siellä on yhä Smuffenova Devilfish jonossa. Esme on siirtynyt nyt tonne syvempään päin ilmeisesti. Juu, siihen rajalle. Aku on siinä Assassinin vieressä yhä. Pengan on siinä laajassa ja Luumis on samoin yhä samalla reijällä ton jälkeen, minkä se on tehnyt. Pinturikin on joutunut siirtymään, eli kyllä siinä vaan niin kävi, että tuo ruotsalaisten touhuaminen tuossa, kyllä sillä jotakin vaikutusta on ollut. Joo, siinä Aku ja Assassin vetää duelia ja... Missä Scouts on? Ei tää kyllä mikään helppo erää kummallakaan joukkueella nyt. Ei taida olla, missä tuollahan se koutsi on, no niin. Kun ei meinaa mistä löytyä mistään. Se on kulotusreijällä. Joo, kyllä se on mennyt nyt siihen Aku aloitusreijällä, eli siinä nyt jotakin... Siinä on vähän sellainen tilanne varmaan, että Aku on epäillyt, että tossa on saattaa olla kala vielä alla, siksi siihen on koutsi mennyt. Mut vähän kinkkiseltä vaikuttaa, mutta kyllä siinä Aku kuitenkin Assassinin kanssa kalaa nostaa, että... Kyllä Akulla ihan hyvin on varmasti pohjilla. Mutta ei ole tää kappale strategia, ei kyllä coachin pussi on mennyt nyt. Ei se kyllä ole täällä ihan alhaalla asti käynyt. Tai täällä. Et kyllä siinä varaa vielä olisi se liike tehdä, mutta... Vai pelaako sitten vaan muille kaloja, jos ei oo. Mielenkiintoista. Nyt kun linjoilla pelkkiä ammattilaisia, onko kellään vinkki antaa tuon Saarijärven Maden haasteeseen? No, se voi pelata monellakin tavalla kyllä, että... Jos sitä äkkiseltään jotakin sanoisi, niin... Mun mielestä siellä ylhäällä, kun on se lahti siellä ihan ylhäällä, ykköspunnasta ylöspäin, niin siellä... Missä se puro alkaa ja siinä on sitä heinikkoa, niin siihen heinikon kärkeen... Se on aika varma aloituspaikka siellä. Vähän ehkä kärjestä pikkusen vasemmalle puolelle. Siinä puron suulla, niin siitä on hyvä, se on niitä peruspaikkoja, siitä on hyvä aloittaa. Siitä saattaa pelkästään saa sen tarvittavan tuloksen, jos siinä vaan syö. Vaatii vaan joskus malttia. Mä lähtisin sillä ehkä liikkeelle, jos on niin sanotusti uusi pelaaja tai uudehko pelaaja, niin se on sellainen hyvä tapa kyllä saa se haaste läpi. Mutta voin sen monellakin tavalla pelata. Mutta se on yksi tapa aloittaa sieltä. Jaha, nyt meni Esme ottaa pengan, niin ei se Esmelläkään nyt ihan suoraviivasta ole ollut Bonarista huolimatta, että siellä joutuu nyt vähän hakemaan smuffeja tuo, kuka tässä nyt olikaan, en muista, on vissiin luovuttanut siitä, ja siinä on nyt Nova saa pilkkiä yksin, se voi olla Novan kannalta hyvä asia, jos se on voittanut vaan tuon kaksi pelin. Pinturi on nyt siirtynyt sit siihen välille, aika lailla siihen, mistä Andrew sai viimeksi hyviä kaloja. Tää voi olla hyvä liike. Siitä ei välttämättä paljon osaa kalaa, mutta se on hyvän kokoista kyllä, jos sitä siinä on. Kyllä nyt vähän joutuu suomalaisetkin juoksentelemaan. Ja kato, ei se siis tinttikin joutu lähteä täältä kokonaan pois. Nyt se on tossa... No se on just siinä, mistä tuli itsellä puhuttu eilen. Tää ylempi porras. Siinä sitä isompaa ahventa on jo pasuria. Valas on yhä tällä reijällä, eli tää on, itse nyt on piilankin luovuttanut täältä. Mennyt siihen Jonseretin viereen. Ei, kyllä valalla varmaan se tulos on joka tapauksessa, jos se tosta löyti lisää. Valas ja Madekikko on ainakin. Luulisi ainakin on sijoittuva hyvin. Joo, kyllä ahven paikoilta vetään muutama hyvä tulos, siltä vaikuttaa. On se Novakin joutunut vähän siirtymään, että ei se kyllä, että aika paljon tällä porukka joutuu siirtymään, että ei se nyt ihan...
ihan niin suoraviivasta ole, mutta hyvin kuitenkin porukka hakee. Nyt meni valas itse asiassa takas tohon. Ei se sittenkään kovin kauaa syön. No, katsotaanpa, onko siinä. Onko siinä vielä? Hiljasta on. Tästä en osaa sanoa yhtään, ei olla hirveästi Jonserettia ja Pilania edes seurattu. Kyllä sinne sitä kappaletta nyhetään varmasti. On. Mutta aika Jonserettikin joutuu alussa hakemaan, kyllä. Nytkö se valas menee tohon? Joo. Menee vaan nykikappaleita. Ei ole ilmeisesti parempaakaan jäljellä, niin... Siitä sitä sinttiä kyllä pitäisi löytyä. Enemmän tai vähemmän. Oikeastaan... Niin, sano vaan. Todennäköisesti muu Suomen joukkue on antanut tietoa, että ei ole kovin kova tulostaso tässä erässä, niin valas saattaa hyvinkin turvata omaa tulosta. Joo, kun sitä tuli, ei tullut tosiaan toissapäivänä spekuloitua sitä yhtään, mutta kun tässä on keskipäivä tämä vuorokauden aika, että heikentääkö se tätä syöntiä sitten? Miten paljon, koska noissa muissa peleissä se kyllä on näkynyt kyllä sit alhainen tulostaso jonkun verran. Myös siinä Puolen ja Latvian pelissä oli vähän alhaisen puoleinen verrattuna moniin aamuvariantteihin, mutta se nähdään pian, se nähdään 10 minuutin päästä, kuinka paljon täällä on pitänyt kiskoa. Kyllä täällä varmasti ihan hyviä tuloksia on. Pengani ei ole vieläkään liikkunut tosta. Se on 20 minuuttia kohta istunut, että aika sitkeetä on. Ja totta kai sekin tekijä on, mikä on pakko mainita, että oma kokemus päiväkisoista jossakin mapeissa, niin vaikka Linlo tai Ullava, niin kyllä niissä mapeissa ainakin, jos päivää pelataan, niin sellaiset paikat saattaa antaa kovia tuloksia, jotka ei koskaan aamukisossa ole antanut, että onhan näitä käynyt. Tässäkin voi sellaista olla vähän ilmassa Penganin osalta. Aika pitkään kävi kädet nyt kyllä tuossa. Luumis on jämähtänyt ylös, missä tintti oli alussa. Saa joo, kala. Se on siellä. Ja tosiaan tuossa Penganin reijällä, jos siinä parempaa on, niin se on pasuria todennäköisesti ja sulkavaa. Mutta ei siinä kyllä usein ole sellaista syöntiä ollut. Joo, kyllä täällä Madekkik on yhä tuolla. Kyllä täällä Madekkikin ihan hyvin on asiat. Ja JFPkin on jonkun aikaa nyt ollut tuossa punaisella reimalla, mutta en tiedä onko se saanut. Ei saanut tintti täältä portaalta kakkalaa. Eikä saa Novaakaan. Kyllä täällä on, voi sanoa, että nyt on molemmilla vaikeuksia kyllä tintillä Novalla niin kuin saa hommaa takas haltuun. On melkoista hakemista. Nyt menee tintti sinne punaiselle reimalle. Kyllä Jahpe siinä aika tovi on saanut olla. Yli 5 minuuttia reilusti sai olla tossa. Nova menee. Minkäs Nova sitten on menossa? Katsoo punaisen reimarin selvästikin. Ei, jatkaa. Viemekarja yläpuolella. Menee itse asiassa siihen valan reijälle. Ei oikein... Joo, kyllä täällä vähän hakee. Resu-Pekka meni takas nyt tonne, siellä voi kappaleella joku viive olla, vai onko se sitten ollut jo kauemmin? Tää on tää Resu-Pekan tulos vähän arvotus, että onko sillä kuinka paljon kalaa. Et mitä se sai täältä, se on vähän arvotus, koska ei täälläkään nyt ihan... Ei se kauaa sielläkään yhdellä reijällä ollut. Mut jos täällä on pikkunenkin viive nyt, niin se on hyvä. Se on todella hyvä asia. Koutsi on siirtynyt takas alas. Täältäkin on porukka hajonnut. Täällä on tasan yksi pelaaja tässä lahdessa, joka ei vieläkään liikkunut, ja se on Pengani. Kaikki muut on liikkunut, enemmän tai vähemmän. Joo, kyllä tää haastaa nyt. Vähän siltä vaikuttaa. Kyllä se Ruotsille tietysti ihan yhtä haastavaa on varmasti ollut. Mutta vaikea sanoa. Paljonko kalaa on kellekin? Kyllä siinä Suomella... Paljon ei vaadita siihen, mutta veikkaan, että on kyllä aika paljon tasaisempi kuin kolmisoppi. No ei se ainakaan nyt 77-4 pääty, että se on ihan varma. Jos tää 77-4 päättyy, niin mä oikeesti syön hattun. Ihan oikeesti. Ei oo mahdollista.
Ei kumminkaan päin. Tintti käy nyt tuon puolella, että Tintilläkin alkaa olla... Niin, no en tiedä paljonko sillä on pohjia. Mietin vaan, että alkaako etsiä jollekin muulle sitä kalaa tässä kohtaa. Tää kivi oli muuten ihan susi siinä Ukrainan Viro-pelissäkin. Ihan samalla lailla ei toiminut. Ainut siinä, että siellä saattaisi olla joku bonaari vielä. Se voisi olla aika hyvä kala loppuun. Kyllä Akukin sai tietysti aika paljon tässä alussa aikaa onkin, ja nyt jos se kappaleita tuolta, kyllä Akullakin tulos on. Ihan varmasti. Ja sitten, että kuinka paljon Esme on tästä Penganin vierestä saanut. Niin se on jännä kans nähdä, että kun Esmelläkin oli ihan ok alku varmaan tuolla. Että tää on vähän, on vaikea sanoa, että kuinka, kellä tässä nyt voisi eniten sitä kalaa olla. Tosi vaikea. Siirretty. Joo, kauan sekin kyllä jakso malttaa. Nyt siellä Tintti kairaa Luumiksen viereen. Nova meni tosiaan tonne kärkeen, tonne ihan ylös. Mennäänpäs katsoa, onko täällä... No, nyt meni taas mulla systeemit vähän sekaisin. Kovaa hakemista kyllä on. Mikä on paras mappi saada kalaa? Se on hyvä kysymys kyllä, että sen voi tietysti ajatella monellakin tavalla. Kyllähän lokkiluodolla kalaa, mutta on sitä monessa muussakin mapissa. Kalaisia mappeja pitäisi mainita, Räväjärvi, Ullavanjärvi. Nyt on ainakin sellaisia. Vuontele. Venetti on tekojärvi. Niin, Venetti tietysti vuontelee. Siikavalkoinen siikamappina. Mm. Onhan näitä paljon. Vuontele. Vuontele kans yksi lemppareit. Iso söimiä sekä unohtamatta. Kyllä. Ja sanotaan, että Vuontele molemmissa KL-nä kaikki lait sekä sitten mademappina. Nyt on Novan vuoro mennä sinne jäppeen taakse. Eihän JP:llä ollut mitään veriä siinä. Ei. Aku on nyt siinä. Aku ja Koutsi on kappaleita nykimässä siellä ja... Niin ja Resu-Pekka myöskin. Kyllä tää Suomella tää kappaleiden haku tähän loppuun kyllä on ihan... Siinä ne on kyllä Ruotsia edellä. Se on sellainen asia, mikä voi olla aika tärkeä vielä. Mut jännä kyllä, että ei Valas joutu tästäkin siirtymään. Et ei tämäkään ei edes niinku antanut oikein. Niin on se Jonseretti tästä jonkun syönnin saanut, kun se vielä siinä on. On se pakostakin saanut. Että ei se siinä turhaa istu ja ei tästä oikein voikaan lähteä. Mutta jännä nähdä paljonko tässä sitten on sitä kalaa oikeesti ollut. Kyllä siinä on. Ihan varmasti siinä on. Nyt taas Nova nostaa jotakin siitä. Jaapen takaa. Suomi voitti kolmisopin. 77-4 ne pisteet taisi mennä. Murska voitti. Eihän usko, älytön juttu edelleenkin Kirjoloihin mapista. Ihan uskomaton. Madekikki vähän hakee ehkä sitä bonaria sieltä kiveltä. Joo, kyllä. Kädetkin on kyllä käynyt, että ei se tyhjä paikka. Joo, kyllä se jotain sitä nosti nyt ainakin, että kyllä siellä sitä pientä kalaa varmasti haetaan. Tai isompaakin kalaa. Hei, se meidän Pengan on vieläkin molemmat tuolla. Tuo on jännä tuo Pengani kyllä nähdä, että paljonko sillä oikeasti sitä on. Voiko sillä olla niin paljon mukaan? Normaalilla syönnillä hän ei pärjää siinä, mutta ottaa huomioon, miten kaikki on joutunut liikkumaan, niin voi olla yllättävän korkea. Niin kun nytkin, kun Esmee katsoi tuossa vähän, niin kävi kädet sen verran kyllä, että ei se mikään sintti ollut tuokaan. Et
kyllä siinä on jotain, kyllä jotain parempaa täytyy olla. Jotenkin sellainen fiilis on alkanut tulemaan, että ei se voi sitä pientä olla pelkästään. Mielenkiintoista. Täällä on pinturihaukkakin nyt tullut punna eteen. Kyllä sekin on joutunut hakemaan. Ainakin tässä lopussa. Etkä täällä kyllä aika monikin on joutunut hakemaan. Että kappaleilla on Resupekka ja Akuste pelannut loppuun itselleen. Aika helppoa kalaa tuolta alhaalta. Että kyllä niillä molemmilla on varmasti hyvä tulos. Tai ainakin siltä se alkaa tuntua. Kyllä se tuntuu siltä, että Suomelle tämä mappi menee. Mutta se, että kuinka paljon, niin en tiedä. Kysymysmerkkiä vähän on. Veijertti on ainakin ajoissa punnolla. Niin meni Madekkikin aika ajoissa. Kyllä. Todella ajoissa. Jaha, sieltä alkaa porukka lipumaan punnalle. Ja tietysti jännä nähdä koutsita paljonko se sai. Aloitti sellaista paikasta ehkä mitä itse en olisi osannut arvata. Mut siellä se alhaalla pysyi loppuun asti kuitenkin. No, mitä studio on mieltä, kumpi vie? Mä sanoisin, että Suomi vie, mutta ei millään kovinkaan selvällä erolla. Mä luulen, että kärkisijat menee silti. No joo. Onhan se aika selvä ero sitten kuitenkin loppujen lopuksi, että kyllähän siinä. Olleensa. Ei siellä vie joukossa yhtään ruotsalaista. Ja pelaa 4,3 kiloa. Mikäs sillä on? Kustotaan ne säyne, iso ahventa. Mites ne meni ne assupaikat? Madekki oli toinen ja valas. Kaksosvoitto itse asiassa assupaikoilta. 5,8 kiloa ahventa, herranjestas. Se oli noin selkeä kuitenkin sitten. Oli se piilanikin pisteellä kyllä. Madekkikillä 30 on kyllä kovia ahventuloksia kyllä. Oli sillä coachilla paljon enemmän mitä mä luulin. 27 sulkavaa. 27. Herranjestas. Akulla on vähän sitä sun tätä ja Resupekallakin on vajaa 2 kiloa ahventa ja sitten päälle vähän sitä sun tätä. On siinä vähän kaikkea. Missä monessa se oli se Bengani? 9. Mitä sillä on? Ahvenia 47. Tuosta on se kyllä aika pientä. Eihän siinä ole kun 11 yli 100 raman kalaa vaan. No ei siinä hirveästi sitä ollut sitten sitä isoa. Paljon se Esmellä on? 3 kiloa. Sai se jotakin siitä. Pisteelle pääsi kuitenkin, mutta aika selkeähän tämäkin oli. On siellä ruotsilla sijoja, mutta kärkisijat puuttuu. Mutta kyllä he järkyttävän komeita assutuloksia kyllä Valalta ja Madekkikiltä. Erinomaisesti Valalta pelattu. Tuo joutui pelaamaan duelia vielä sen eka 15 minuuttiin. Hienosti pelattu. Valalta mallisuoritus. Näytti tosi vaikealta se Valan tilanne. Kyllä en olisi uskonut, että sillä on kalaa noin paljon. En olisi missään tilanteessa kuvitellut, mutta hyvin se sai. Ei voi muuta sanoa. Ja coachi pelasi taas erinomaisesti kyllä. Erinomaista peli alhaalla. Joutui paljon hakemaan. Paljon hakemaan, mutta ilmeisesti sai sitten jonkunlaisen irtiotannan jossain kohtaa. Pisteet 16.65. No on se aika selkeä. Kyllä on se kyllä aika selkeä. Luottovalvoille kiitos followista. Joo, täytyy todeta kyllä tähän väliin, että aika vakuuttavaa tekemistä on joka tavalla. Ei voi muuta sanoa. Kyllä maailmestari pelaa niin kuin maailmestari ottein. Ruotsilla on tiukka paikka, ei pisteitä vielä tänään. Ja tosiaan tuosta Kuopionlahdesta, niin kyllä Suomi, ainakin sellaista signaalia sieltä on lähetetty, että Suomi on tuon Kuopionlahden suhteen aika itsevarma. Että he luottaa siihen, kuin Kallioon. Iso mappihan se on, ja se on varmasti yksi syy siihen. Liikkuvalle joukkueelle se sopii kyllä oikein hyvin.
Mutta ihan jännä nähdä. Muakin ehkä kuitenkin eniten kiinnostaa, mihin tulostasot sinne sitten asettuu. Että tuolla oli Puola ja Latvian pelissä oli 2 kilon tuloksia 5 kappaletta. Sitten oli 1.9 ja 1.8 ja 3 siihen perään. Että mennäänkö jopa siitä yli tänään? Että kyllä siellä 2 kilolla ei kyllä voita ainakaan. Että saa kiskoa aika paljon enemmän. Niin Ukraina Viro pelissä oli 2.9 kiloa voitto tulos. En tiedä kannattaako niin paljon edes kiskoa välttämättä. Kyllä Suomikin varmasti painokisasta huolimatta niin ajattelee jonkun verran niitä, sitä kaverille sitä kalan pelaamista, ettei ihan mitään 3-4 kiloa siellä ala kukaan kiskomaan. Että. Mutta kyllä vakuuttavaa pelaamista, niin kuin mä sanoin, ennen kaikkea Valalle ja coachille pisteet tuosta Haapolaista. Oikeasti hienoa tekemistä. Jännä nähdä, onkiko joku sen Andreen paikka, jos onkin, niin miten se toimii. Niin kyllä joo, koska se oli, niin kuin tuli viimeksi sanottua, niin se on syksynä, etenkin se on Ahvenelle hyvä, mutta se, että siitä vedettiin kappaleilla se tulos, eikä niinkään sillä, pelkästään sillä painolla, se oli itselle se yllätys. Itse uskon, että siitä kyllä pelataan, se ei ole niin tuntematon paikka kuitenkaan. Että kyllä mä uskon, että siitä joku aloittaa, mutta se, että toimiiko se samalla lailla, niin se on toinen kysymys. Että se oli viimeksi nimittäin ihan uskomaton 65 kappaletta, niin vau, se oli todella vakuuttavaa viimeksi. Ihan varmasti siitä toinen aloittaa. Sussisuden paikka, paras paikka. Saatankin tietää, mikä se on. Se voi olla ihan hyvä paikka sekin. Mutta tosiaan Suomella on 10 pistettä, Ruotsilla on yhä 2 turnauksessa. Että nyt jos Suomi tämän ottaa, niin 12 pisteellä ei kyllä tipu. Että se on jatkopaikka on ainakin sitten siinä. Totta kai ensi viikolla Suomella on vielä Mongolia vastaan peli, ja Mongoliahan on itse asiassa pelannut Liettua vastaan. No itse asiassa peli on loppunut jo siellä. Mennään katsoa tämän mapin jälkeen tulokset sieltä. Siinä ensi viikolla siis todennäköisesti pelkon kärkikamppailu luvassa. Ja ensi tiistaina olemassa tosiaan sen verran, että ensi tiistaina molemmat lohkot pelaa samana päivänä tiistaina A sekä B-lohko lopettaa. 4 parasta menee jatkoon ja sitten ensi torstaina alkaa välierät ensimmäisellä parilla. Mutta tosiaan ensi tiistaina on vielä alkulohkossa 1 peli ja se mikä sieltä striimataan, niin se on todennäköisesti sitten Mongolia Suomi näillä näkymin. Mutta katsotaan. Mutta kyllä on joo, täytyy sanoa, että on ollut kyllä vakuuttavia nämä esitykset, kun miettii. Niin kun otetaan huomioon, ollaan nähty oikein, miten näitä on pelattu näitä mappeja, mitkä on olosuhteet ollut, ne on kyllä ollut uskomatonta tekemistä, että ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa, mutta nyt ei nostella hattuja, vaan mennään Kuopiolle ja katsotaan, että mihin ne tulostasot asettu ja se jakauma, mistä ollaan jauhettu molemmissa näissä striimissä paljon, että miten niitä syvän paikkoja lähdetään pelaamaan. Vai pelataanko matalan kautta ensin? Se olisi kävisi eniten järkeä, mutta kyllähän Suomi syvällekin laittaa, etenkin tulla oikealla noita pelaajia. Sitten lähettiin ja siellä on nyt Sevy ilmestynyt jäälle, ei tainnut äsken pelata, nyt on Sevy ilmestynyt sinne ja ala vasemmalle näyttää oleva suunta. Tuumas jäi punnalle, en tiedä miksi, no nyt se sitä lähti. Punna eteen, jääkö ketään? No Mokke jää ilmeisesti tuonne, mutta eipä jää, joo. Ei, kun mä ajattelin, että Suomi laittaisi sen kappalepelaajan, mutta ei laita. Ei ne laita. Katohan vaan. Eihän ne sitä laita. Joo, tää on mielenkiintoista. Sevy menee varmaan tuonne. Ja Madekik menee alavasemmalle siihen kärkeen Penganin kanssa. Jonseretti kairaa varmaan sitten tuohon. Saarten väli ja Aku menee suoraan tänne syvälle. Joo, ihan fiksua ottaa tää kahdella. Ja Ruotsilla ei tosiaan täällä näy ensimmäistäkään pelaajaa, mikä on ainakin toistaiseksi aika iso errori. Missä ne Ruotsin pelaajat muuten sitten on? Okei, no tätä en olisi ihan osannut itse ottaa. Että Resu aloittaa tuosta vihreätä tolpalta. Tätä aloituspaikkaa en olisi osannut kuvitella. Ja siellä on myös Loomis sitten kanssa. Ja sitten on Eijertikin vielä tuolla. Ja Pensassa on Tungosta, siellä on Assassin keskellä pusikkoa ja sitten Valas on pikkusen siitä vasemmalle ja Tuumas kairaa yläpuolelle. Menee muuten, saattaa mennä muuten pohjaan tossa. Ei mennyt. Pinturiaakka yksin tuohon, JFP on pikkusen siinä takana.
Smuffe ja Tintti menee Kitarasaarelle, joo, niin kuin ehti tästä puhetta tänne, kyllä menee aloittava Suomelta, no niin menee. Ja Smuffe jäi sitten tuo tälle puolelle, on kyllä, täällä on ihan, ihan erilaista pelutusta, niin kuin kyllä, mitä ollaan nähty. Ei, kyllä, on vaikea nähdä, että Ruotsi onnistuu näiden paikkojen kautta, mutta katsotaan. Ja Superova meni tähän joo. Tämä on ihan se, mistä tuli viimeksi puhuttua. Se on tuossa, kun menee tuommoinen, mikä se nyt on, tämmöinen röpelikkö tässä menee, niin se on siinä röpelikön päällä. Joo, kyllä täällä on kyllä nyt kaikki aika, itse Jonsenetti ei mene pysähtynyt tuohon, vaan se meni tuohon saaren alapuolelle. Ei tämäkään huono valinta ole minusta. Ja tämä pelataan kahdella pelaajalla niin kuin viimeksi, että täällä on molemmilta yksi pelaaja tuossa saaren päässä. Ei tätä tosiaan ole kukaan uskaltanut tuplata sille, että tässä olisi toinen. Aika odotetunlainen tuo alavasen kyllä on Suomen osalta ainakin. Ja sitten tämä on mielenkiintoinen tämä Resupekan ratkaisu, että mihin tästä sitten lähdetään, jos täällä ei ole kalaa. Tämän mä itse arvasin ja tämän. Tästä en ollut niinkään varma. Suomella ei ole itse asiassa ketään täällä selällä. No nyt on Ruotsilla yksi menossa. Ei kun Hauenleuka on täällä. Mihinkä se on menossa oikein? Nyt tää pitää kyllä nähdä. Ottaa syvään teolta. Ah, mene pois. Joo, se on harjanteelle se tähtäilee, mutta kun mä just tätäkin spekuloin silloin viimeksi, että voisiko täältä aloittaa. No nyt siltä aloitettiin sitten. Tai ainakin mentiin nyt. Koska täällä on itsellä, itse tiedän, että täällä kyllä ahventa on, mutta se on itselle kysymysmerkki täällä, että miten tämä pitäisi pelata, jos täältä tuloksen haluaa ahvenilla saa. No nyt se nähdään. Mutta se, että Tatilla ei ole ketään, niin onkohan toi... No, katsotaan. Mä veikkaan muuten, hei, nyt mä itse asiassa osaan veikata. Jos Tintillä tai Pintureilla Kalanen menee tänne varmaan. No niin, no sieltä lähettiin. Joo, eli ne uskalti jättää sen Tatin auki siltä varalta, että täällä ei syö kala. Joo, ihan hyvä. Ja Valaskin tulee nyt itse asiassa selälle. Valas on kanssa menossa semmoiseen suuntaan, mistä minä en tiedä kyllä mitään. Aha, siihen ei pitänyt. Ai nyt niin jo, Pinturi siirtynyt tuohon, okei. Okay. Siihen justiin, mistä Andre V. Ja Valas kairas tuohon niissä kapeampaan kohtaan oikeastaan täältä koko syvänteen kärjeltä. Voiko tämä kärjeksi sanoa? Se on oikeastaan just siinä kapeikossa. Joo, mielenkiintoisia on kyllä Suomella nämä haut täällä. Ei tämmösiä ei nähty aiemmin. Nyt nousee Tintti. Menee Tattia kohti, niin kuin mä arvelin kanssa, että sitä siinä haetaan. Pinturilla käy kädet ainakin saman tien. Mennäpäs katsomaan, että... No, siitä se perunat löytyy. Se on tuossa aika helppoa löytää ne. Kun siinä on se kivi tuossa. Tuossa noin, niin se vähän hämää. Vähän oli viivettä, mutta nosti kuitenkin. Ja tässäkin tietysti sitten on se hyvä kysymys. Ei, minun mielestä Andre pelastan pohjista pilkkien kyllä, mutta Kuopion lähellä monet paikat on semmosia, etenkin nämä assupaikat, että kannattaa pintakerrokset käydä läpi vaikka morrilla. Että tässäkin on vaikea silleen sanoa, että paljonko se pinturi tuosta nyt saa ja miten se saa, koska syvyys ei välttämättä ole pohja. Mutta kyllä siinä nyt kädet on pari kertaa käynyt, ei nyt ihan samaan tahtiin kuin Andreöllä. Mutta kyllä siitä jotain on nostettu. Nyt taisi pilkin vaihto olla tai joku muu säätö siellä. Ei tuo nyt näytä siltä, että se... No nyt. Aika nopeasti nousi. Ei välttämättä ollut pohjasta tuokaa. Koska siinä on vettä kyllä sen verran, että jos sä pilkinkin nostat pohjasta tuolta, niin ei se noin nopeasti sieltä tuu. Eli todennäköisesti pinnasta pilkitään. Tai läheltä ainakin pintaa. Nyt jos nosti kalan, niin oli pieni. Joo, kyllä siinä jotain on ainakin. Kyllä siinä jotain on. Mites sitten täällä Tintti ja Assassin? Mites täällä menee?
Jaha. No, se katsotaan, mihin tintti menee. Mikä on kapteenin ratkaisu? Kapteenin ratkaisun kaadata siihen viereen. Se on nyt niinku tavallaan ylävasemmalla. Tatista tuonne luoteeseen päin. Siinä syvän ja matalan rajalla. En tästäkään paikasta tiedä, onko kuin hyvä, mutta... Saa nähdä, kuin käy. Haolle, joka on muuten vieläkin tuolla harjanteella. Ettei vaan olisi samalla, on samalla reiälläkin vielä. No niin, katsotaas. Siinä on kädettänyt pari kertaa käyvä. En tiedä paljonko tässä on vettä. On siinä jonkun verran varmaan aika nopeasti nous. No nyt käy assassinilla, mutta... Kävi paljon pitempään. Kyllä siinä jotain kalaa on. Tuo on mielenkiintoista nähdä, miten tuo sitten kääntyy. Siellä on muuten valaskin vielä tulla kapeikossa. Mennään katsoa hauenleukaa vaikka, koska tää on mielenkiintoinen nähdä, että miten paljon ja millaista kalaa täällä on. Ja nyt kun ei liukkaitakaan tullut, niin kyllä varaa on ainakin liikkua, jos tarvii. Se on hyvä juttu kyllä Suomen kannalta. Joo, kyllä sieltä jotakin nousee. Mennään kohta käymään tuolla, missä tuo Sevy ja nuo kumppanit on. Aku on tainnut siirtyä. Joo, hei, Aku on siirtynyt nyt mielenkiintoisille spoteille. Joo, Aku on siirtynyt tänne kärkeen. Ei olekaan siirtynyt, kun se on siirtynyt tänne aika lähelle tätä matalaa. No, sitten lähettiin taas ja mihin sitten mennään. Sitten kaadataan siihen. Joo, on mielenkiintoisia reikiä kyllä nää. No, katsotaan löytääkö se sieltä. Siihen on vissiin nyt Devilfish siirtynyt Novan viereen. Ja mitäs täällä? Tossa ei ole edes käyty vielä. Onpa jännä. Minusta on aika erikoista. Koska tässäkin on välillä ne paremmat kyllä. Mutta ei ole käyty edes. Jännä nää. Nyt sinne on Ruotsilta tullut toinen pelaaja. Joo, Madekki kun sillä kahden pelaajan välissä. Mokkias Muffe on siellä punna edes yhä. Tai no itse asiassa toinen siirtyä sinne. Lumis ja Resupekka on siirtynyt ja ne on siirtynyt. Aika mielenkiintoinen kohta. Taas tuossa on tommonen... No, mikä toi on ton mutka, syvänteen kärki. Mielenkiintoinen kohta tuokin. En yhtään osaa sanoa, että mitä sitä haetaan tai kuinka paljon sitä voi saada. Hyvin mielenkiintoisia paikkaratkaisuja on. Sellaisia, mitä ei kyllä koalikisossa koskaan näe. Et kyllä täällä tätä tilaa hyödynnetään. Siitä se ainakin näyttää, että ei täällä nyt... Jaha, nyt Aku siirtyy taas. Minkäs sitten mennään? Jonseretti on muuten yhä aloitusreijällä tuolla. Taisi löytyä saman tien ne kalat. Jaa, Sevy on joutunut siirtymään tuonne. Onpas mielenkiintoista siinäkin, kyllä. Joo, Akukaira on nyt tohon välille. Juu, tuossa on tommonen tumma juova, niin just se siihen. Joo, on kyllä vaikuttaa siltä, että kyllä nämä niinku on... Suomi on tätä mappia miettinyt jonkun verran, että... Sen verran luovia nämä ratkaisut on. Tilaa käytetään kyllä hyväksi. Se on ainakin selvä. Mapin tilata se käytetään hyväksi, mutta se, että kuinka paljon siitä on hyötyä sitten tuloksissa, niin jää nähtäväksi. Jaha, no nyt se pinturi sitten siirtyy siihen varmaankin tuon tai tuo. Mä veikkaan. Eikä se Devilfishin vieremme. Ei kai. Joo. Aika lailla siihen se jääpi.
Eli ei ole toiminut nyt tuo niin sanottu Andreon paikka, ei ole toiminut. Ainakaan erittävän hyvin, ei ollut nyt, nyt ei ollut se päivä. Täällä Smuffe ja Mokke yhä, en tiedä. Niin kuin on puhuttu, niin sitä pientä ahventahan täällä on, mutta se, että sitä saa aika paljon kyllä kiskoa, jos meinaa hyville päästä. Silti mä olin ihan varma, että Suomi jättäisi tuon yhden. Mä olin ihan varma. Missäs tuo Valas on? Niin Valas on yhä täällä, niin tääkin on mielenkiintoinen paikka minusta. Ei tässäkään koskaan ketään näin niin kuin milläänkin mulla kisamuodolla varmaan kuin Assuna. Vettäkin siinä on aika paljon, että niin en tiedä, onko tämä sellainen paikka, että voi pinnasta nykiä vai onko sitten pointti vaan siinä, että hyvän kokoista kalaa tässä on ja niillä sitten mennään eteenpäin. Jos siitä sen 20 assuakin saa ja ne on siinä 100 ramman huitteilla, niin se on jo 2 kiloa. Eipä se syvyys silloin paljon haittaa. Mutta aika vapaasti Suomi saa tämän selän kyllä täältä pelata tällä hetkellä, että jos täällä kalat on alla valalla ja leualla, niin se ei ole Ruotsin kannalta kyllä hyvä. Tässä vaiheessa alkaa olla jo melko myöhäistä niin kuin tulla viereen. Ei nyt täysin myöhäistä, mutta siinä on muuten Tintti ja Assansinkin yhä vierekkäin, että siitäkin ilmeisesti löytyy sitä kalaa. Joo, kyllä se Valas sitten taas nostaa. Nosti aika nopeasti. Ettei vaan pinnasta pilkkisi. Katsotaanpas vielä. Vielä lisää. Milloin nousee uudelleen. Nyt. Joo, nousi tosi nopeasti. Ei varmasti, ihan varmasti pilkkii pinnasta. Ei epäilystäkään. Mut joo, tää on kyllä, ja taas ilmeisesti joo. Vai vaihtako vaan, nyt nousi kyllä vielä nopeammin. Kyllä on mielenkiintoisia paikkahakuja. Nyt on Hauelle, joka joutunut siirtymään, minkä siellä on siirrytty. Nyt ollaan lähempänä sitten, nyt ollaan sitten tällä harjanteella. Siinä ei, en ole varma, siinä käy hirveästi sitä vettä enää oo. Siinäkin varmaan voi kuitenkin pinnastakin koittaa. Joo, kyllä siellä jotain on. Se on sitten eri asia, että minkä kokoista se on. Aku on muuten vieläkin tuossa NS-juovassa. Nova on siirtynyt nyt Aku aloitusreijalle, Jonsaretti on yhä aloitusreijalle, siellä on Madekik ja Pengan ja Piilani täällä kiskoa. Vähän, varmasti vähän kaikki on siellä ahvenen seassa. Mutta aika puhasta kaksin peli. No, ei nyt enää kaksin peliä ole, mutta kyllä sillä kalaa on aina tarjolla tuolla alaa vasemmalla. Suomi johtaa 4-0. Kolmisoppi oli kyllä ihan käsittämätön kirremapiksi, että siitä ei kyllä voi sanoa muuta kuin, että huhhuu. Ei se Haapolahtikaan huono kyllä ollut loppujen lopuksi. Mut koppari assuu, pelataan Suomella on selällä, kolmella reijällä taitaa olla kalaa ja samoin täällä on Jonsuretilla ja yläkerrassa on ollut vähän vaikeampaa, vissiin silloin Resupekkakin joutunut siirtyy tonne ja täältä, sieltä on itse veretkin nostettu, mutta se nyt tuskin ei ole, tuskin ahven on. Kyllä Suomella nämä selän paikat on ainakin hallussa, että kyllä sieltä luulisi tulevan kovia pistissijoja. Jaa, nyt on pinturi siirtynyt takaisin itse asiassa tänne. Ja JHP on muuten ollut pitempäänkin jo tossa, että onko täällä sitten kuitenkin kalaa, en tiedä. Vaikuttaa vähän hankalalta silti tuo pinturihomma. Joutuu vähän hakee. Tuo Akunkin paikka on kyllä mielenkiintoinen. Se jotenkin, minusta se on jotenkin tässä edelleenkin ihmeellistä, että onko Suomella niin hyvin oikeasti kalaa, että niitä ei ole tarvinnut edes käydä tuossa matalassa. Se on aika erikoista. No nyt tulee ainakin joku siirto, mutta ei se Jonsertikas sinne matalaan mene, vaan se menee tonne. Meneekö tän yli peräti vai jääkö vaan tuohon? Joo, se kokeilee siitä. Mä ajattelinkin. Ton lahukan suulta
Se on aika lailla, on se, joo, se on tuossa matalan puolella jo. Mutta kyllä on aika vapaata tilaa, ja Sevykin joutui siirtyä sitten tänne, että Sevy on joutunut 4 avantoa vissiin jo täällä tekemään, että siellä on kans hakemista vähän niinku päällä. Punaessa ruotsalaiset on saanut aika raossa pilkkiä. Suomi luottaa siihen, että ne ei punaedustaa tarvi mihinkään. Ja tätä niin sanottua ykköskauppalemmesta ei ole edes kairattu vielä. No nyt siihen taitaa Tuumas olla menossa. Joo. Luumis on nyt ollut vähän aikaa tuolla ylhäällä. Resupekka siirtyi tuonne oikealle puolelle. Mennäs kattoo. No, eipä sieltä kauan ehtinyt taaskaan kattoo. Suunta käy takaisin ylös. Ilmeisesti sinne syvälle. Meneekö jopa takaisin siihen vihreän reimalle, mistä aloitti? Se voi olla. Joo, se retti oli, joo, se oli koko peli aloituksessa melko pitkä se siinä jakso istua. Tosi jännä, aina kun me tää kuvakulma vaihdetaan, niin suomalainen liikkuu. Se on kyllä hyvin aina sattuu. Joo, siihen se menee. Aloitus reijälle. Ihan fiksu liike. Sen verran oli painetta tuossa alussa, että siinä saattoi olla vähän vaikeeta. Mutta niin kuin sanoin, niin itse en tiedä kuinka hyvä tämä paikka on aloituksena, mutta täytyy sen olla aika hyvä, jos siitä kerran Suomi aloittavan siihen laittu, niin ilmeisesti on todettu ihan toimivaksi tähän kisamuotoon. Kyllä se tavallaan tietysti on tosiasia sekin, että tässä vesistössä sitä pientä kukkoahventa on kyllä melkein joka paikassa, mutta kyse on vaan nimenomaan just siitä, että kuinka paljon, minkä kokosta ja missä, ja sitten toisaalta sekin kysymys, että millä syvyydellä se kala on missäkin. Näitä tekijöitä on aika paljon siihen, että täällä, että mikä se paras tapa on pelata missäkin alueella. Ollaan nähty aika erilaisia ratkaisuja toissa päivänä, että nämä hyvinkin erilaisia tapoja pelata tätä. Mikä se on sitten se paras tapa, niin en tiedä, mutta kyllä vaikuttaa siltä, jos Suomella selällä tuo syönti jaksaa vaan loppuun asti, niin kyllä et sä kovia tuloksia nähdään, mä luulen. Joo, Ruotsilla on nyt 3 peräti punna eessä. Nyt on jää. Nyt itse tätäkään paikkaa ei kumpikaan käynyt kuin vasta nytte. Tuon saarten väliin. Ei sitäkään ilmeisesti olla pidetty kovin varmana. Ja Sevy kairaa vielä yhden siihen. Sevy korjaa oikeastaan. No ei sit oikeastaan korjaa. Se on siinä samalla syvyyskäyrällä vähän lähempänä ehkä tuota sinistä. Niin sanottua made-paikkaa. Alavasemmalla tuskin liikettä nähdään kovin paljon enää. Siellä sitä kalaa on kyllä tarjolla aina. Ahvenen muodossa varsinkin. Sieltä kyllä 1 tai 2 tulosta vetään tässä kisan muodossa aina. Jonsseretilta pitäisi olla odotettavissa kova tulos, kun ei ole tarvinnut liikkua saarten väliin. Joo, mä oon ihan samaa mieltä sitä. Mä ihmettelin tuossa just, että no se on 2 reellä istunut. Se on täällä alueella, kun se on. Sitä 100 rammasta kalaa on kyllä. Isompaakin on tarjolla kyllä. Se on hyvä, että se on kova tulos väistämättä. No, itse asiassa Novakin on nyt pitempään ollut tässä, että tässä on välillä viive, että se ei vaan alussa toimi. No, Aku antoi Novan mennä tähän ilmeisesti, koska Aku itse löysi kaloja. Ja Novalla varmaan oli pohjille jotain, niin siinäkin, jos on kalaa, niin kyllä siitä saa hyvin. Siinä on nyt Devilfish hetken aikaa ollut vieressä, mutta se voi tietysti Novan loppupeliin vaikuttaa jonkun verran. Mutta hyvältä vaikuttaa. Nyt tulee Sevy tänne alas. Nytkö Sevy kairaa sitten saarten väliin? Nytkö se lopultakin nähdään? Saattaa muuten Sevy kairata tämänkin tästä. Voi olla kyllä niinkin. Siinäkin on kyllä ahvent välillä ihan hyvin. No niin, kyllä. Joo, ja vähän oikealle vielä, just siihen. Yleensä Esmeen mä oon tuossa nähnyt, mutta kyllä siellä on sekin paikka laitettu rekisteriin. Nytkö lopultakin siihen saaten väliin mennä? Älä vaan juokse yli siitä. Tai juokse vaan, ei sillä mulle ole väliä, mutta mä oon ihmetellyt sitä, että se on jätetty kairaan. Mutta no niin, nyt siihen mentiin. Aika myöhä.
Just tuli striimi, onko Leuka saanut olla yksin tuolla? Joo, kyllä. Leuka on nuo kaksi eikä tehnyt tänne alas. Tuossa istui ehkä vaaratin, sitten siirtyi tuohon ja nyt on siirtynyt näköjään takaisin tuohon. Kyllä täälläkin jonkunlainen tulos voi olla. Että vaikuttaa ihan järkevältä tämäkin Leuvan tulos sille, että se on kaksi reikää vasta tehnyt tänne. Ja luulisin, että sillä kalaa kyllä on. Ei ole tarvinnut lähteä panikoimaan ja tekemään hirveästi reikiä lisää. Nyt pääsi irti joku. Mielenkiintoinen haku kyllä. Valaski on yhä puhuttu. Mongolia Liettua pelin tulokset. No, kerro vaan tähän väliin. Voitko sitä kertoa, miten on mennyt? Mä oon ihan hiljaa. Kerro vaan. Liettualle meni 2-4. Kolmisopella Mongolia vei 44-37. Haapolahella Liettua 31-50. Kuopionlahti 33-48 Liettualle. Siis Liettua voitti se ottelu? Kyllä. Ei ole todellista. Siis voittihan Liettua Mongolia viimeksikin, mutta menee kinkkiseksi, menee tääkin P-lohku muiden osalta. Koska Liettuahan hävisi Suomelle se ekan peli. Nyt se on 4 pisteessä, Mongolia on 6. Ja Ruotsi on 2. Joo, eli Mongolialla on Suomeen vastaan aika paljon pelissä ensi viikolla. Joo, se Liettua on se kumma, että se oli viime vuonnakin Liettua voitti Mongolian tosiaan alkulohkoissa ja niin kuin on Mongolista tullut puhuttua, ei monelle kovinkaan tuttu maa tässä laissa, mutta tosiaan viime vuonna Mongolia neljäntenä pelasi Suomea vastaan erittäin hyvät välierät melkein. No ei nyt pudottanut Suomea, mutta Suomi joutui 2 pakkovoittoa ottaa Mongolia vastaan vuosi sitten välierissä. Ja nyt sitten taas Suomi ja Mongolia on tällä kertaa samassa lohkossa. Ja tilanne on ilmeisesti se, että Mongolia tarvii Suomeen vastaan pisteitä, muuten tulee lähöt. Tai no se riippuu kyllä sitten kyllä Mongolia liittua Ruotsikin välistä pelistä. Että kyllä jännäksi menee molemmissa lohkoissa noin viimeiset jatkopaikat. Ja itse asiassa, jos tarkkasilmäiset on jo laskenut, niin A-lohkossahan on olemassa mahdollisuus semmoiselle skenaariolle, että siellä saattaa 3 joukkuetta olla samoissa pisteissä. Jos Puola voittaa Viron 6-0 ja jos Latvia voittaa Ukrainan 4-2, niin silloin kaikki 3 maata, Latvia, Ukraina, Viro on 6 pisteessä. Silloin joudutaan me kattoon tarkkaan, miten ne menee, ne muut ratkaisevat tekijät, että kuka sieltä sitten menee jatkoon. Tämä kinkkiseksi menee, mutta semmoinen meininki kuitenkin on, että Puola ja Suomi on jo jatkossa. On ainakin panosta viimeisellä kierroksella. On, mutta viimeisellä kierroksella sillä monet maat riipii kyllä viimeisiä jatkopaikkoja hampaat irvessä. Suomi ja Puola näillä näkymin voittaa omat lohkonsa. Totta kai Suomi vaatii, tarvii tästä sen voiton, niin se kyllä sitten viimeistään sen ratkaisee. Vai ratkaiseeko? Kyllä se, no itse asiassa hetkinen, ei ratkaisekaan muuten. Siis jos Mongolia on nyt 6 pisteessä, ja Suomi jos voittaa tämän, Suomi on 12. Eli jos Mongolia voittaa Suomen 6-0, niin silloinhan Suomi ei voita lohkoa. By the way. Et ei se lohkovoitto ole vielä ratkaistu. Tänkään illan jälkeen Suomelle. Suomen pitää 1 mappi voittaa Mongolialta. Jos haluaa lohkovoito ottaa, ja sille tietysti voi asemia paranella sitten välieriin. Uskoisin, että Suomea lohkovoitto kiinnostaa, mutta tosiaan tämä on se mappi. No, en vielä ei ole tuloksia nähty, mutta itse veikkaan, että Suomi tämän vie. Sen verran on täällä tilaa saanut jotkut ukot pilkkiä aika kauan, että kyllä tämä näyttää Suomen kannalta erittäin hyvältä toi, etenkin tämä selän alue. Ja tämä, jos Madekkikon vaan duelin onnistunut voittaa, niin ei ole hätäpäivää. Mutta sitten toisaalta Resu-Pekka on täällä muutamat joutunut vähän hakemaan, Pinturikin on joutunut aika paljon juokseen, mutta kyllä siitäkin huolimatta niin ihan hyvälle näyttää. Ja Akukin, niin Aku on nyt tuolla. Aku oli aika kauan täällä. Kyllä Akulakin tulos varmaan on. Kyllä luulisin. Mutta sellaiset on merkit A- ja B-lohkossa ensi viikolla. No ei se Mongoliallakaan viimeksi helppo ollut se tilanne, kun ajatellaan, että nehän Mongoliahan joutui pakkovoiton ottaa viime vuonna Puolasta, että pääsi jatkoon ja niinhän ne otti. Ne voitti Puolan silloin ja pääsi sen turvin jatkoon, ettei se nyt niilläkään viimeksi ihan suoriltaan mennyt.
Eikä liittuakaan ole vielä sanonut viimeistä sanaa. Tosiaan liittualla tässä lohkossa Ruotsi ensi viikolla. Jos ajatellaan, että Ruotsilla ei ole hirveästi jatkomahdollisuuksia, onko ollenkaan, jos tämän häviää, niin silloinhan voi olla liittualle tiedossa helpohkoja pisteitä, ja se ei Mongolian kannalta ole hyvä missään nimessä. Mutta paljon on pelissä, se on selvä. Paljon on pelissä monilla. Joo, kyllä livet on ensi viikolla totta kai, niin kuin tuossa äsken taisin mainita, niin ensi tiistaina tosiaan alkulohko ja viimeinen kierros A ja B-lohko lopettaa molemmat siinä. Siitä striimataan joku peli, todennäköisesti Mongolia Suomen peli ensi tiistaina ja sitten torstaina niin alkaa välierät. Siellä on ensimmäinen pari sitten, kuka se nyt sitten onkaan. Siinä on ensi viikolla tosiaan Mongolia Suomi, jos se peli on, niin silloin se alkaa tuntia aikaisemmin, ellei sitten Mongolia Suomi sovi muuta. Mongolia aikavyöhykkeen takia tuntia aikaisemmin, eli noin 18.30 se live alkaa, mikäli aikataulut ei muutu ja mikäli me se peli striimataan. Mutta niistäkin infot tulee kyllä hyvissä ajoin, että katsotte vaan tarkkaan sen ajan. Sanon vaan etukäteen, että saattaa olla vähän aikaisemmin kuin yleensä. Mutta tämä meni vähän tämä vika 4 minuuttia ihan muuksi lätinäksi. Tässä ei oikein mappitapahtumia tullut katseltua, mutta eipä tässä hirveästi oikeastaan katseltavaa ollut. Aika seesteinen meininki oli kaikkialla. Ruotsilla aikamoinen ylivoima yhä punaisessa. Suomi ei koskenutkaan punan eteen. Nyt katsotaan paljonko siitä oli Suomelle hyötyä, että ne jätti täysin pelaamatta tämän punan edustan. Aika rohkea liike. Tai en mä tiedä rohkea liike. Jos syvältä on löydetty hyvät taktiikat ukoille, niin mikäpä siinä hätää punaessa olisi touhuta. Suomelle meni 2 ekaa vesistöä tänään. On toiminut jo. Ei, siis itse asiassa Mongolia, mulle tuli itse viestejä, että Ruotsi, kun ne Mongolia pelasi siis Ruotsi hostilla ekan peli. Mä itse ajattelin, että tulisiko siinä ongelmia, mutta ei ollut mitään ongelmia. Että kehu mulle, että oli Ruotsin hosti erittäin hyvä, ei ollut ongelmia. Ja tänään on pelattu Mongolia hostilla toi Liettua peli, ja koska ilmeisesti Liettua, kun se peli voitti, niin ei siellä yhteysongelmia ole Liettualla varmaan ollut. Ja kyllähän ne silloin, kun itse mun hostillahan se Suomi-Mongolian se toinen osa pelattiin viime vuonna, eihän silloinkaan ongelmia ollut yhtään enää. Ties sitten, mistä ne johtui, kun pelattiin Valaa hostilla. En tiedä, mutta kyllä, jos ne Ruotsin hostillakin hyvin pystyy pelaamaan, niin niin totta kai Mongolian hostiansa on itse asiassa ensi viikolla Suomeen vastaan. Että toki, niin kuin olen vihjannut Suomen joukkueelle, jos asia vaivaa, niin kannattaa pyytää jotain testiä tai jotain. Ei niitä ongelmia sitten tarvitse setviä kesken peliin. Se on sallittua, tietysti. Hauelle olla tulee kiire. Ehtiikö edes? Ehtiikö edes? Ehtihän se. No onhan se selkeä, on siinä 5 ensimmäistä, mutta ei siellä 2 kilon tuloksia ole paljon. 2 ei vaan. Mutta onhan tää selkeä, eihän tässä niinku mitään. Onhan tää, no Valas, Leuka, Selän pelaajat 5.3.1, Jonseretti siitä perusmiestalta toinen, ja Madekik alavasemmalta vei duelin ihan heittämällä. Suurin kala 350G ahven. Joo, kyllä siinä kotiläksyt oli tehty ton Selän suhteen. Hei, muuten nyt Suomen joukkueesta siellä joku on kuitenkin tuolla statissa, niin nyt hei, loppuhaastatteluun voitaisiin joku Suomen joukkueesta tuua, joten laittakaa DC:ssä mulle viestiä. Tai laittakaa Edille, miten vaan, niin lisätään tänne ryhmään, niin otetaan pikku loppuhaastattelu tähän pelistä, joten Suomelle onneksi olkoon. Jatkopaikka on turvattu, 12 pistettä ensi viikolla Mongolia Suomella. Mongolialla paljon pelissä, Suomella ei niinkään, mutta lähteekö Suomi? Kuitenkin Suomi kuitenkin tarvii 1 mapin lohkovoittoon vielä, että lohko ei ole vielä voitettu. Se on ensi viikon asetelma Suomen osalta. Ruotsilla 2 pistettä. En ole varma, onko jatkopaikka mahdollinen enää. Sitä se nähdään sitten, kun tulokset on laskettu, mutta kyllähän tämä Suomelle reilusti menee. Tulostasot ei ihan ole sitä, mitä itse odotin, mutta pisteero on selkeä. Ei siellä pinturilla vajaa kilo. Ei siellä ollut vaan kalaa missään. Eikä sen ylläkään. Tintti olisi näköjään halukas tulee.
No otetaan tintti sitten vaan tänne, joo. Ei muuta kuin lisät tintin tänne ryhmään. Niin. Näillä mennään. Lisään vaan tintti tänne, niin keskustellaan hetki tässä taas, että mitä siellä tapahtuu. Mut hieno esitys Suomelta jälleen kerran, kyllä maamestari on maamestari otteet, ei Ruotsista, kuten ehkä monet osaskin odottaa, ei Ruotsista nyt sellaista iskukykyä ollut, että Ruotsi olisi. No, niin kuin puhuttiin, niin kolmisopeilla ajateltiin, että Ruotsilla kyllä mahdollisuus on, mutta kyllähän se kolmisoppi oli jotakin sellaista, mitä ei kukaan olisi voinut kuvitella. Hyvää iltaa kaikille. No niin, sieltä iltaa. Itse kapteeni Tintti saapuu, ei muuta kuin onneksi olkoon voitosta, puhas peli jälleen kerran tänään, erittäin vakuuttavaa tekemistä. Mistä me aloitettaisiin? No aloitetaan sitä kolmisopeista, miltä se tuntui, se mappi? No, se meni aika lailla niin kuin pitikin, että oli ihan sillä vähän muutamalla huonoa tuuria kalojen kanssa, mutta se ei kyllä vaikuttanut sitten lopulta. Ei näkynyt pisteet 4,77. Mikä, oliko siinä coachilla Hauelella taisi olla ihan hyvä se loppuyhteispeli siihen, kun molemmat kuitenkin onnistuivat saamaan vielä pistekalat, kun nämä oli yhdessä vaiheessa 4-0 oli taka-ajossa jo siellä ala-oikealla. Joo, siinä oli Leuvolla alussa vähän huonoa tuuria ja sitten kalat meni naapurille siinä, niin hyvin se käänti sen tilanteen siitä sitten. Joo, ja mitäs sitä kolmisopesta vielä aika? Kyllähän teillä kolmisopella nuo lähöt ja nuo kaikki meni sille, että ei tarvinnut juoksukisossa paljon Ruotsille hävitä, että siinäkin saitte etumatkaa, mutta kyllä varmaan on pakko myöntää sunkin se, että kaikki tähtimerkit taisi olla kohdillaan kyllä kirremapissa tänään. Joo, se oli ehkä tämä illan pahin paikka ja se meni kyllä hyvin. Että. Täytyy sanoa, että siellä aika laiskasti Ruotsi kyllä pelasi alkuun ja jätti Resupekan ja Palaan ja ketä siinä oli ihan vapaana siinä oikealla. Joo, vähän erikoinen pelutus oli kyllä, mutta niille oli varmaan joku idea siinä. Joo, ja sitten mitäs mun piti sitten sanoa vielä? Niin, sitten siitä Haapolahesta, että siinä aika hyvää, hyvinhän te pelasitte, siinä haitte muutaman lokituksen siinä ja saitte sitä omaa pilänne pelattua aika hyvin mun mielestä nappiin, että ei tainnut se taaskaan se kivi, mistä aloitit sieltä ylhäältä, niin ei tainnut olla vaan syöntiä sielläkään. Joo, ei ollut alkuun ja se nyt oli vähän tiiossa jo ennakko, että se tulee olemaan hankala, mutta Madekikki sai sitten lopussa siitä parempia ahvenia, kun kävi, että se oli tiiossa, että se voi lähteä siinä syömään, mutta ei sekään paljon sitä saanut, mutta kuitenkin saali sen lisää tuli siitä. Joo. Joo, ja sielläkin pisteet aika selkeästi 16-65. Joo. Se oli kohtuu ehi, että ei se helppoa kaikille ollut, mutta se kuitenkin riitti. Joo, kyllä pakko sanoa. Ja sitten siellä alhaallakin kyllä, niin kyllä siellä hyvännäköistä tekemistä oli Haapolahella. Mutta en tiedä, pakko kysyä, otetaan ihan alalahukkaan tämmöinen yleinen kysymys, että taisi alalahukassa olla vähän niin kuin, onko oikeassa, jos sanoin, että oli vähän kaoottista sen syönnin kanssa välillä? Joo, ihan kaikesta en ole kärryillä, mitä siellä tapahtui, mutta se oli, että ei siellä kaikki ollut kaloissa kiinni ja siellä oli, no Akulla oli hyvä lähtö lahukasta ja Novaa sai kanssa alkuun ja miten Esmellä, oikeastaan kaikki meidän ukot taas alussa saakkalaa sieltä, mutta ei se sitten helppo ollut, sillä useampi tarvitti kalaa sitten mapin edetessä ja ei sieltä mitään hirmu hyviä vaihtopaikkoja sitten löytynytkään, että hankala se oli ja esimerkiksi se Jormiksen alue siinä, niin se alussa ei toiminut se, mutta se sitten lähti paremmin toimimaan mapin edetessä. Että se oli vähän yllätys, että se ei alussa toiminut se alue siinä. Joo, kyllä. Ja sitten kuopiolaista totta kai hirveän kova itsevarmuus ja luotto kuulosti olevan teillä siihen, että kuopiolailta kyllä voitto irtoa. Tulostasot ehkä ollut ihan sitä, mitä mä itse odotin, mutta pisteiden puolestaan se oli aika selkeä. Kyllähän te selältä nuo paikat olitte hyvin ottanut haltuun, kun sitä kolme ukkoa veti kärkitulokset. Joo, se oli todella nihkeä Kuopionlahti, että mitä useamman kerran treenattiin, niin tuo oli ihan selkeästi heikoin. Siellä esimerkiksi Aku ja
Jormis ja Nova sai touhuta rauhassa ja tuota, olisin voinut väittää, että kaikilla olisi ollut kovempi tulos treenien pohjalta, mutta nihkeitä oli. Ja Leualla oli kanssa hyvät paikat, mutta se tuota, ei toiminut sekään alue sitten niin hyvin kuin oli odotus. Joo, kyllä se vaikealta näyttikin siihen välillä, mutta kyllä siellä Ruotsi tietysti antoi teille aika paljon selällä tilaa, että ei siinä varmaan ollut hätäpäivää kuitenkaan. Ei siinä ollut silleen, että tuota, luotto oli koko ajan kovaa siinä mapissa. Joo. Sielläkin pisteet 16-65. On se kyllähän uskomattoman reilu sekin, että ei sitä tullut ajateltua edes, että eipä siinäkään ollut mitään hätäpäivää. Että aika hienosti olette kisat aloittanut, ei voi muuta sanoa. Onneksi olkoon vielä voitosta ensi viikolla. Tarvitte yhden mapin Mongolialta, niin lohkovoitto on sitten saatu. Ja sitähän joo, varmaan lähdette hakemaan kuitenkin. Ehdottomasti, että pelataan loppuasti täysillä, että ei ruveta säästelemään. Joo, tähän väliin mä sitten haluan sanoa oikein paljon kiitoksia Tintille tästä haastattelusta, oikein paljon kiitoksia Edille, että tulit vieraaksi tänne tänään. Kiitos. Ja kiitoksia. Nyt tässä pikkuhiljaa aletaan poistumaan ja sitten tosiaan heitetään raidi tuonne sisään yhdelle kanavalle. Ja tosiaan ensi viikolla tiistaina Suomi-Mongolia hyvin todennäköisesti tuntia aikaisemmin alkaa ja, ja laitetaan infot siitä. Kiitos minunkin puolesta. Sekä lähetyksessä mukana olleille ja katsojille. Joo, katsellaan ensi viikolla. Se on moi moi. Moi. Moi moi.